on keskiviikkoilta ja näin kesäisin, se usein tarkoittaa sitä, että on yleisurheilun GP-kilpailun aika. Tervetuloa tällä kertaa Tampereelle ja Ratinan stadionille. Kesä on edennyt jo siihen vaiheeseen, että alkamassa on kauden kolmas GP-osakilpailu ja heinäkuukin on jo meidät saavuttanut. Jarkko Finni, mitä on nähty yleisurheilukentillä, etenkin kotimaassa tähän asti? Ollaan nähty kyllä todella pirteä kauden avaus. Ollaan nähty kolme Suomen ennätystä, kaikki naisten tekemänä, naisten korkeus, naisten moukari, 50 kävely ja paljon muitakin hyviä suorituksia. Oikein pirteä aloitus kesäkuun suomalaisessa yleisurheilussa. Kyllä, ja yksi hienosti estradeilla esiintynyt yleisurheilija on pituushyppääjä Taika Koilahti, joka viikonloppuna hyppäsi tuolla Jämsän karnevaaleilla 664. Ja hänhän matkaa aivan tuota pikaa noin viikon kuluttua Ruotsiin nuorten EM-kisoihin, mutta ei se MM-rajakaan Dohaan kamalan kaukana ole. Turussa asuva 20-vuotias Taika Koilahti on suomalaisen naispituushypyn tulevaisuus. Viimeisen vuoden ajan Koilahti on elänyt urheilijan arkea, eli omaa unelmaansa. Treenaaminen on ainakin se mun juttu, että mä nautin tosi paljon siitä niin kuin rutiinista, että kun saa treenata. Ja treenissä on aina kivaa ja tollaista, mutta sitten toisaalta musta on semmoinen kilpailijakin, että niin kuin kilpailut sytyttää mut ja siellä on niin kuin, tykkään tehdä hyviä tuloksia. Koilahden suurin vahvuus pituushyppäjänä on nopeus. Satasen sileä on parhaimmillaan kulkenut aikaan 11.6. Nyt kotimaan kentillä on pituushyppäjä, joka voi sysätä ringaropon 29 vuotta vanhan Suomen ennätyksen historiaan. Näyte lahjakkuudesta saatiin kauden avauskisassa Lahdessa, kun Koilahti leiskautti liki 4 metrin myötätuulessa 6.79, joka jää vain 6 senttiä SC-tuloksesta. No mä en halua oikein antaa niitä tulostavoitteita tai semmosia, että mä vaan toivon, että mä parannan ennätystä vielä. Kyllä me ollaan määrätietoisesti tehty tässä töitä yhdessä jo monta vuotta ja tiedetään vähän, että mihin ollaan menossa. Erittäin lahjakas kyllä, mutta kyllä on kova harjoittelemaan, että ei kaikki ole pelkillä lahjoilla mun mielestä tullut. Ei ole vielä niin kuin todellakaan paineet siitä, että nyt olisi parhaimmillaan tai pitäisi niin kuin nopeasti kehittyä sinne huipulle. Että vielä on niin kuin vuosia aikaa. Koilahden kauden päätavoite on asetettu heinäkuun nuorten EM-kisoihin Ruotsissa, mutta nappihypyllä myös ensimmäiset aikuisten arvokisat Dohassa ovat turkulaislupaukselle realismia. Mut ei se ollut mun mielessä käynyt ennen niin kuin tätä kautta, mutta nyt kun tämä kausi on alkanut näin hyvin, en mä niin kuin oikein odottanut tällaista kauden avausta. Niin tietty se just se kutkuttelee siellä, mutta ei se ole, siellä jäävällessä on ne tämän vuoden tavoitteet kyllä. Ja tosiaan Taika Koilahdelle tuo Dohan MM-raja on tällä hetkellä vain 8 sentin päässä, joten ei kaukana. Jarkko, minkälaiset ominaisuudet Koilahti oikein omaa? Minkälainen hyppääjä hän on? No hän on ennen kaikkea todella nopea hyppääjä, on juoksuvahva hyppääjä. Kovempi satasen ennätys kuin kellään muulla meidän aikaisemmista kovista pituushyppääjistä. On räjähtävä urheilija ja myöskin tuo taitopuoli eli tekniikkapuoli on kehittynyt viime vuosina tosi hyvin. Ja niin kuin noista jutuista kuulee, hyvin määrätietoinen urheilija myöskin. No nyt kun mainitsit tuon tekniikan, niin ehkä ne kaksi viimeistä tai jopa vain se viimeinen askel on Taikan kohdalla noussut nyt jollain tapaa esiin. Niin entä teknisesti, mitä sanot hänestä? No hän ensinnäkin juoksee semmoisella tekniikalla, mistä on hyvä ponnistaa. Hänellä on hyvin korkea polvinen vauhdinotto ja hypännyt aika maltillisella vauhdilla noin hypyn tai vauhdin mitan osalta. Pidensi vauhtia nyt Jämsässä ja se toimi hyvin teknisesti. Pari viimeistä askelta on ollut vähän jarruttavaa ja aika hyppää todella korkeita hyppyjä, mutta vuosi vuodelta ja varsinkin tänä vuonna hän on oppinut suuntaamaan sitä ponnistusta paremmin eteenpäin. Mutta varmaan tänäänkin nähdään semmoisia poikkeuksellisen korkeita, toivottavasti yli 6,5 metrin hyppyjä. No toivottavasti näin. Tosiaan ne nuorten EM-kisat, ne ovat aivan oven takana, niin kuinka valmis hän sinne jo on ja voiko sitä mitalia odottaa? Hänhän on tilastoissa, taitaa olla kakkosena. Hän on tilastossa kakkosena, siellä on tilastokärki on parikymmentä senttiä eillä, mutta sitten tulee tasainen porukka ja Taika siinä porukassa mukana. Ilman muuta mitalimahdollisuus on. Hän on yhdet nuorten arvokisat käytynä 2 vuotta sitten ja silloin hän hyppäsi myötätuulessa heti kauden pisimmän hyppynsä karsinnassa ja finaalissa hyppäsi omaa ennätyksensä. Eli tavallaan arvokisa osaamistakin näyttää olevan ja hyvä alkukausi, 3 hyvää kisaa alle ja toivottavasti tähän vielä 4. tänään, niin hän on täysin valmis taistelemaan mitallista Ruotsissa. Hyvältä siis vaikuttaa. Tuolla naisten pituuspaikalla nähdään myös seitsemänottelija Maria Huntington, joka on väläytellyt etenkin naisten pika-aidoissa tällä kaudella. Seuraavassa hän kertoo, että mitä tuolla pituuspaikalla oikein pitäisi sitten tapahtua.
Pituushypyn vauhtiin yleensä lähdetään joko paikaltaan tai pienellä sipsutusaskeleilla. Mä itse lähden sipsutusaskeleilla ja sitten merkiltä lähdetään ottaa mahdollisimman laajoja askeleita. Pikkuhiljaa loppua kohden tihennetään ja viimeiset kaksi askelta on sillä tavalla, että toinen askel on pitkä ja viimeinen askel on mahdollisimman lyhyt ja koitetaan saada painopisteen alle. Tuleen, ettei tulisi tällaisia vastaponnistuksia ja vaparia sitten mahdollisimman paljon eteenpäin. Ja siitä sitten jokainen tekee oman kaltaiset ilmaliikkeet. Ja pyritään saamaan jalat mahdollisimman lähekkään toisiaan, ettei tulisi sellaisia toinen jalka jätettäisi sinne hirveästi lankkuun. Mutta jokaisella tietysti oma tyyli, mutta tuossa ne pääpointit siihen hommaan. Ihan hyvin näköjään tuota pituushypyn tekniikkaa voi omassa olohuoneessakin kerrata, miksipäs ei. No, kuinka kova laji tämä on Marjalle tämä pituus? Se on hyvä laji Marjalle ja tällä hetkellä hän on niin nopeassa kunnossa ja semmoinen tehontuotto kunnossa, että voi hypätä todella pitkälle. Hyppäsi tuolla avausottelussaan ainoan pituuskisansa tälle kesälle ja siellä myötätuulessa yli 6.40 ja oma ennätys yli 6.30 heti kättelyssä. Ja se on hypätty ottelussa, siellä on vain kolme hyppyä ja se suoritetaan toisen päivän alkuun. Eli odotan kyllä, että hän voi hypätä yli 6.5 metriä tänään pituutta. Kova kamppailu, nähdään siellä hänkin matkaa nuorten EM-kisoihin. Missä vireessä? No aivan loistavassa vireessä. 2500 pistettä on tilasto ykköseen Euroopassa matkaa, mutta pitkästä aikaa saatiin uusi 6000 pisteen ylittäjä ja hän on tilasto 7. Hyvät iskuetäisyydet sinne mitalitasoon olemassa ja oikein onnistuessaan myöskin tappelee paikasta Dohaan, ainakin rankingin kautta. Kyllä. No Dohasta puhutaan siitä hetkinen, koska niitä Dohan MM-rajoja on tässä pitkin kesää tehty. MM-kisathan ovat siellä syys-lokakuun vaihteessa. Niin katsotaan vähän illan ohjelmaa ja siellä on nyt sitten merkattuna tuossa grafiikassa myös ne muutamat lajit, joissa ehkä MM-rajaa tänään odotellaan. Se taitaa olla, Jarkko, aika selvää, että missä lajeissa ne ovat mahdollisia. No ilman muuta, jos Taikakoilahti onnistuu, niin pituudessa se on mahdollista. Joka kerta, kun Taika on radan päässä terveenä, niin tällä hetkellä se on mahdollista. Ja ilman muuta naisten aidoissa sitä kolmatta tai neljättä raja-alitusta tänään metsästetään. Sitten kun katsellaan noita illan lajeja muuten, niin siellä miesten keihäs ja naisten korkeus, ne alkavat 20.15 yhtä aikaa. Ja tosiaan nuo naisten pika-aidat sitten illan päätteeksi 21.22. Jarkko, minkälainen ilta on kaiken kaikkiaan edessä? No, yksi mielenkiinnon kohde on tänään ilman muuta se, että heinäkuussa kisataan kolmet arvokisat, nuorissa kahdet arvokisat ja universiaarit lisäksi. Ja moni urheilee täällä viimeistä kisaansa ennen noita arvokisoja ja seurataan heidän tekemisiään todella mielenkiinnolla. No Dohaan hiljattain täydennettiin jo tuota MM-joukkuetta. Siihen kuuluu nyt 11 urheilijaa. Pika-aidoissa ja keihäässä noita paikkoja ei ihan kaikkia olla vielä jaettu, niin missä mennään? No, meillä on ollut 2010-luvulla tyypillinen joukkue koko MM-kisoissa tai olympialaisissa siellä 12-17 urheilijan haarukassa ja vähintäänkin tuossa ollaan. Ja edellytyksiä on päästä jopa sinne 2009 Berliinin tasolle, jossa joukkueen koko oli 19 urheilijaa. Monella urheilijalla on vielä hyvät saumat rikkoa Dohan rajaa ja voidaan nähdä niin kuin poikkeuksellisen iso joukkue tänä vuonna. Onko se tärkeää, että näin paljon valintoja on jo tehty? No se on urheilijoille tietysti niin kuin iso etu niille, ketkä on valittu sinne ja se antaa rauhan valmistautua sinne kauden pääkilpailuun. Ja se on niin poikkeuksellisen myöhään, että on syytä saada harjoittelu rytmitettyä niin, että siellä on oikeasti niin kuin kesän paras kunto. Hyvä. Kiitos Jarkko ja nyt mennään sitten katsomaan, mitä tämä ilta oikein Tampereella tuo tullessaan. Selostamossa on Johannes Oikarinen ja ruotsiksi Janne Isaksson ja Otto Ylöstalo. Yleisurheilu on tylsää ilman yleisöä. Onko mielessäsi kysymyksiä yleisurheilusta? Pohditko tekniikkaa vai mietitkö sääntöjä? Lähetä kysymyksesi WhatsAppissa numerolla 044 421 4530. Me välitämme kysymyksesi asiantuntijoille ja kaivamme vastaukset. Joo, kysymyksiä ehdottomasti vaan tänne, niin niitä selvitellään tämän illan aikana. Onhan tässä nyt se parisen tuntia vähän reiluja noista aikatauluista, kun ne siinä näytettiin. Siis naisten pituus ehdottomasti yksi helmi tämän illan yleisurheilutuokioon. Eihän siihen ole kuin varttituntia aikaa, niin tuo naisten pituus starttaa. Ja sataisen aitojen alkuerät, siihen on tunnin verran, kuten miesten keihääseen, sinältä muutamia poimintoja. Tosi paljon muutakin tähän mahtuu, kuten muun muassa
Kelaukset 100 metriä on tänään Tampereella ohjelmassa. Meillä on kaksi erää. Ensimmäisestä löytyvät Toni Piispanen, Antti Sinisaari ja Henri Sundholm. Tässä on kolmikko ja toisessa on sitten enemmän kelaajia ja Suomihan on parayleisurheilussa erinomainen maa. Kuten Toni Piispanen tässä kuvassa lähipenä starttaa todella terävästi tähän 100 metrin pyrähdykseen. Moninkertainen arvokisamitalisti, jopa maailman ennätyksen aikanaan kelannut. Toki hienosti tässä tulee myös Sundholm, joka ohittaa Piispasen ja tullaan siis takasuoralla. Tuuli on mukavasti myötäinen tämän illan aikana kaikissa tuolla takaratasuoralla, kuten myös pituudessa. Ja tässä Sundholm ottaa erävoiton omassa ykköserässään ja Piispanen heti perässä. Sinisaari jää tästä kaksikosta sitten hieman enemmän, mutta kaksikko muista edellä ihan reilusti ja kohta tulokset saadaan ruutuun myös, mihin tässä päästiin. Tosiaan myötäistä tulee aika paljon ja se vaihtelee. Tänään on vähän lottoakin, jos ajatellaan MM-rajoja muun muassa, että tuleeko sallitut vai ei olosuhteet. Ja tästä saadaankin ruutuun sun Plum täräyttää 9.47. Piispanen alle 20. Ja se on kova tulos, koska jos Piispasta ajatellaan arvokisan menestyjä, 20.46 on hänen omaa ennätyksensä. Tämä oli tuulitulos. 3+2 myötäistä, eli tuosta ei tilastoihin saada sitten Piispaselle uutta ennätystä. Toinen erä löytyy täältä, ja täällä on kova tekijä Monsarada 5, Leo-Pekka Tähti, Amanda Kota ja myös menestyjä mukana, kuten Henry Manni. Kaikki parhaat, ja kuten nähdään, Tähti on hirmuissa vireessä. T54 luokka on hänellä, ja hän on maailman parhaimmistoa edelleen moninkertainen paralympiavoittaja. Täräyttää selvän voiton ja kovan ajan. Nyt mennään muuten lähelle 14 sekuntia tässä toisessa erässä. Ja aina siis arvotaan näissä tuulimittaria moneen kertaan tämän illan aikana. Ja Tähti siis täysin ylivoimainen. On jo kertaalleen muuten tällä kaudella sen 14 pystynyt alittamaan ja voi olla aika lähellä myös tällä kertaa sitten, mihin Tähti pystyy. Ja kuka voittajalle vielä kaupan päälle suorituksen jälkeen ja aika täältä. 13.97 on hyvä aika ja huomioonpantavaa on tuo tuuli lukema 0,8. Eli tämä antaa osvittaa myös illan tuleville lajille, vaan mitä Jarkko? Kyllä siellä on nyt takasuoralla erittäin hyvät myötätuulet välillä. Noissa esikisalajeissa oli yli 2 metriä sekunnissa tuulta, mutta tuossa oli juuri passeristi ja kun meillä on mielenkiintoisia juoksuleja tänään tiedossa, niin tuo tietää hyvää niihin. Kiekko on ehtinyt alkaa, ollaan kolmannella kierroksella, Saksan Anna Ryh heittovuorossa, vähän vaikeuksia on toistaiseksi ollut hänellä. Siis Ryhän on arvokisa finaalistikin, joten kovan tason tekijästä, mutta vuosikymmenen alusta taso metrilukemat ovat vajuneet vuosien mittaan. Tälläkin kaudella päälle 60 on tullut heitettyä 61 ja tässä nähdään sitten saksalaisen kolmannen kierroksen tulos. Ja tosiaan kovin suosikki tähän päivän kiekkokilpailuun, jossa mukana ovat siis Salla Sipponen, on Sanna Kämäräinen myös heittämässä, muun muassa Helena Levelahti ja Suomen parhaimmisto kiekossa heittämässä ja saksalaisista siis Ryh täällä paikalla ja potentiaalia riittää siis pitkälle päälle 60, ennätys peräti 66-14, aikanaan 57-43, kärkitulos tähän kilpailuun tässä vaiheessa, kun ollaan kuitenkin ihan vasta puolivälissä alkuvaiheessa. Ryh on kuuluu tähän koviin saksalaisiin heittäjiin. On tämän kauden tilaston saksalaisista vasta vitonen, mutta silti Euroopan tilaston 10 kertoo siitä, kuinka kova taso Saksassa tällä hetkellä naisten kiekonheitossa on. No hirmuinen, vähän kuin miesten keihässä. Miesten korkeus. Daniel Kosonen Tampereen Pyritö hyppyvuorossa. Ja hän hyppää jo kyllä tässä tämän kilpailun voitosta, koska muut ovat jo pudonneet ja sormi pystyyn. Ajatelkaa, Kosonen 2.10 on ennätyslukemat ulkoa ja nyt mennään kuitenkin tässä no, vähän päälle 2 metriä ihan reilusti. Ilmaa on ainakin vielä tässä vaiheessa Kososen hypyissä. Ja tässä on ollut paljon 10 osanottajaa, vähän alemmissa korkeuksissa on sitten saatu muut pois ja Kosonen tänään päivä 1. .203 siis häneltä yli komeasti sen jälkeen yrityksiä, mutta ei tällä kertaa korkeammalle mene. Miesten korkeudessa suomalaiset ovat tosi nuorta osanottajaa. Edelleen vähän sama kuin muissa kilpailuissa.
Daniel Kosonen kuuluu tuohon alle 20-pisten sarjaan ja hakee tiukasti vielä. Sunnuntaihin mennessä on tehtävä tulosrajat ja 2.12 on raja tuonne Ruotsin Borosiin. Kisataan sitten muutaman viikon päästä siellä EM-kisoissa. Hänellä on ylitettynä hallikaudelta 2.12 ja se ehkä valintaa jo riittääkin. Tällä hetkellä Euroopan tilaston 20 joukkoon mahtuu 20 ja Urheiluliiton sääntöjen mukaan, jos on 20 tilastossa 20 joukossa, niin silläkin valinta on mahdollinen. Eli yksi lupaava nuori jälleen, mitä tämän illan aikana ehditään nähdä. Nyt mennään sitten juoksuradalle. 400 metriä aita juoksu. Ja nyt ollaan kakkoserässä ja esittely ulkoradalta. Vesa Kittilä, Pyhäjoen Virta. Ensimmäisenä hänen viereltään löytyy Tuomas Lehtonen, Liedon Parva. Parma suomalaisosaotteista yksi kovimmista, kuten tässä näin Joni Vainio Kaila, Suomen mestari. Pitkän odotuksen jälkeen muuten viime vuonna pystyi Jyväskylässä se mestaruuden nappaamaan. Tibomir Korognai, Unkari, radalla 5 tänään, vielä iloinen hymy huulillaan. Tämä erään kovin tekijä etukäteen ajateltuna. Hänen jälkeensä odottelee vesipullon kanssa vielä Erik Jaakor, virolainen. Jaak-Henri Jaakor on myös tuttu näistä kisoista. Tänään Erik osanotto viivan takana ja hänkin tähyilee ainakin 3 joukkoon. Ja myös Jonni Blomqvist Porvoosta täydentää tämän A-erän 400 metrin aita juoksussa. Tibor Korognai on kova tekijä viime vuonna Berliinin välierissä mukana. Siellä oma ennätys 49.24 jäi 5 sarrasosalla ulos EM-kisojen finaalista. Kovan tason juoksija. Erik Jaakor kävi juoksemassa Lahdessa GP-kisoissa ja siellä kauden paras 51-57. Joni Vainio Kaila juoksee yleensä hyvin tasaisesti tällä kaudella sinne 52 sekunnin tienoille paljon juoksuja. On yleensäkin ottaen tasainen juoksija. Jonni Blomqvist on kehittynyt hyvin. Juoksi aika hankalissa olosuhteissa juhannuksena Saarijärvellä oman ennätyksensä 52-46. Oskari Möröä ei tässä kilpailussa nähdä viikonloppuna Sveitsissä. Lupauksia herättävästi 50-24, mutta ei tosiaan pitkään aikaan paras aika oli Möröltä se, mutta tänään ei siis mukana. Ja juostuna aika hankalalta ykkösradalta, se on 400 metrin aidoissa selkeästi se heikoin rata, mutta Osko on nyt muutaman kerran päässyt totuttelemaan sitä ykkösrataa. Oikein lupaava juoksu Oskarilta. Ja siitä päästään komean paukun saattelemana matkaan. Blomqvist, Jaakor, Korognai, Vainio Kaila, Lehtonen, Kittilä siis. Ja kyllä unkarilainen ottaa Vainio Kailan melkein kiinni, kun tullaan takaa suoralle. Myötäistä on mukavasti selän takana ja unkarilainen johtaa ylivoimaisesti. Tullut Vainio Kailan rinnalle jo ja ohi, kun lähestytään 200 metrin kohtaa. Ihan mukavalla askella kyllä tulee hienosti unkarilainen. Vainio Kaila yrittää taistella myös ja pitää kakkospaikkaa tällä hetkellä kilpailussa. Erik Jaakorin kanssa kamppailee tällä hetkellä nimenomaan kakkospaikasta tässä kilpailussa, mutta Korognai, harmaa paita, on ylivoimassa johdossa toistaiseksi. Ihan hyvin tulee edelleen Vainio Kaila kakkospaikalla. Lehtonen nousussa, vihreä paita Vainio Kailan oikealla puolella juoksusuuntaan, mutta kyllähän Tibomir Korognai on tässä ylivoimainen. Jaakor nousee nyt kamppailemaan kakkosijasta, mutta ei pysty. No pystyy ottamaan sen kuten ykkössijaan. Unkarilainen 50-95. Aika lähelle kauden parasta 1500 päähän Korognai pääsee. Jaakor kakkonen, Vainio Kaila kolmas tässä 400 metriä aitajuoksun kovemmassa A-erässä. Korognai aloitti pitkänä juoksijana, isolla askeleella juoksevana, jo aloitti 13 askeleen rytmillä, juoksi Vitosaarelle 13, sitten 14 tuonne Kasiairalle ja viimeiset välit 15. Hyvin tasapainoinen esitys. Joni Vainio Kaila juoksee tuossa hyvän juoksun, niin kuin on puhuttu, niin Joni on tasainen juoksija, 10 keskiarvo 51-48 ja jonnekin alle 52 mentiin tänään. 51-72 on Vainio Kailan kauden paras. Pystyy napsaisemaan ihan reilun kymmenyksen pois ajastaan pois. Mutta ykkönen on tässä Tibor Korognai 50-93. 200 paranee vielä tulos virallisessa ajanotossa. Jaakor siis kakkonen 51-65 ja Vainio Kaila siis kauden parhaallaan 51-72 kilpailun kolmas. Ja Lehtonen oli sitten Laitila Jyskeen miehen jälkeen seuraavana tuloslistalla. Ja tässä vielä tulokset, mukavasti kauden parhaita, niin kuin toki aina toivotaan.
Mainitaan vielä sieltä ensimmäisestä erästä, jota kuvissa ei näkynyt. Kalle Stylman, 53-13, alle 20 sarjaan mahtuva nuori juoksija, lunasti sillä paikkansa tuonne nuorten EM-kisoihin. Täältä on tullut muuten kysymys, mikä laji tulee olemaan suomalaisille yleisurheille menestyksekkäin 10 vuoden sisällä. Tämmöinen aika iso haarukka, mutta idea on selvä. Paljon taitavia nuoria on miltei joka lajissa mukana, niin mitä ajattelet tämmöinen nopeasti heitettynä? No ensinnäkin näyttää siltä, että tyttöjen ja naisten urheilu elää tällä hetkellä tosi vahvasti. Tyttöjä on paljon yleisurheilussa hyviä tyyppejä siellä paljon, niin voisi ajatella, että naisten yleisurheilu tulee voimaan oikein hyvin. Ja varmasti nämä nopeuslajit, tyyppiluokkaa, pika-aidat, pituushyppy, hypyt ylipäätään, niin ne näyttää tällä hetkellä todella vahvoilta. Kiekon heittoon Sanna Kämäräinen Lapilahden veto on jo pystynyt parantamaan tämän kauden parastaan reippaasti. Ollaan viidennellä heittokierroksella. Tällä kertaa kauden paras ei parane kolmannella. No toisella kierroksella tuli 53-92 eli parilla metrillä kauden parhaaseen parannusta. Toki Kämäräinen nyt ei ole heittänytkään kuin ihan pari kisaa ja vähän ollut vaivojakin, mutta nyt oli ennen tätä kilpailua tuntunut siltä, että nyt ei ole vaivoja reeneissä ja ihan hyvältä on näyttänyt. Tasaisesti 53 alkuisia ja 53 paremmalle puolelle muutama heitto tänään. Suunta oikea ehdottomasti. Sanna on joutunut taistelemaan aika tuttujen selkävaivojen kanssa ja kauden aloituskin siirtyi pikkusen myöhemmälle, mitä oli alun perin suunniteltu, mutta hiljalleen Sanna sieltä parantaa. Salla Sipponen on kilpailussa kolmantena, 54-47 toiselta heittokierrokselta. Ja nyt ollaan siis viidennellä. Kaksi mahdollisuutta vielä jäljellä Suomen mestarilla ja arvokisaa. Kokemustakin on käynyt EM-kisoissa karsinnoista hakemasta ja tästä lähtee viidennen kierroksen heitto. Vähän päälle 50 metriin ei pysty parantamaan. Toinen oli hyvän näköinen aikaisemmin jo tänään 54 puolikas, mutta sen jälkeen on pari yliastuttua ja vähän vaisumpi. Salla harjoittelee täällä Tampereella paljon ja häntä valmentaa nykyään Tanja Komulainen, entinen kova kiekoheittäjä, 57-10 valmentajankin ennätys. Salla lähtee universiadeihin ensi viikolla heittää kiekkoa samaten kuin Paakkala lähtee sinne ja alle 23-vuotiaiden kisoihin lähtee kolme naiskiekoheittäjää, että meillä on aika paljon hyviä heittäjiä. Sitten Kreikan Krisula. Anagnostopoulou heittovuorossa, kokenut kreikkalainen, ei pysty vielä parhaimpiinsa, on pystynyt heittämään yli 60 tällä kaudella, ei ihan niin pitkälle, vajaan metrin jäänyt 60 viivasta, mikä tänäänkin on Ratinan nurmelle laitettu kutsuvasti heittäjiä odottelemaan. Hänen parhansa tällä hetkellä 56-61 ja tämä viides ei siihen parannusta tuo, Rahtusen päälle 53 metrin. Uran aikana tuo aika maaginen 60 metrin raja on ylittynyt neljään kertaan. Kovatasoinen heittäjä ja pystynyt heittämään aika korkealla tasolla useamman vuoden. Ja tämän viidennen heittokierroksen päättää Ryh, saksalainen 57-43 kolmoskierroksen heitto, minkä näimme. Alussa olisi todella pahoissa ongelmissa, mutta pikkuisen on saanut nyt kilpailusta kiinni ja tästä lähtee viides. Ei pysy ringissä ja lähelle 60 olisi heittänyt, mutta punainen lippu ei mitata. Pitkä huiskia saksalainen ei pysy ringissä. Noin sinne saksalainen ulos ringistä. Joni Haapalainen kysyy kiekoheittoon liittyen, että mitenkä kiekon lentoasento vaikuttaa heiton pituuteen? No se vaikuttaa hyvin, hyvin oleellisesti. No, tärkeitä muuttujia on, miten tuo kiekon lähtönopeus ja lähtökulma myöskin, irrotuskorkeus, mutta ennen kaikkea tuo aerodynamiikka. Kiekko täytyy saada niin sanotusti hyvä asento pyörähtämään tuon etusormen kautta hyvin ympäri, jolloin se pyörii myöskin oman akselinsa ympäri ja halkoo tuulta sillä tavalla paremmin. Myöskin nuo tuuliolosuhteet vaikuttaa siihen kiekon aerodynamiikkaan paljon. Samalla kun Katri Hirvonen avaa päätöskierroksen, niin tuulesta puhutaan siis tänään varmasti paljon nimenomaan, että saadaanko mitattuja tuloksia, minkälaiset olosuhteet sinun mielestä tänään on kiekkopaikalla? No ihan parhaat mahdolliset on kiekoheitto, on aika moneen muuhun lajiin tänään on hyvät olosuhteet, tulee tuolta takaa vasemmalta toi tuuli ja täsmälleen päinvastaisesta suunnasta varmasti heittäjät sen haluaisi tuolta etuoikealta vastatuulen. Hirvonen tänään vajaat 48 metriä. Viimeisellä ei parannusta tule. Seitsemäntenä kokenut
kiekonheittäjä ja toki myös kuulan työntäjä, moninkertainen SM-mitalisti. Vilma Paakkala on aika samoilla lukemilla ollut tänään, 47-91. Hänellä päivän paras. On tilanteessa kahdeksantena, vaikkapa Hirvosen ohi voisi tällä viimeisellä heittää. Espoon Tapioiden edustaja. Ja sieltä kiekko ilmaan. Mutta se ei taida kyllä tuoda. No jaa, se on siinä ja tässä. Pystyykö parantamaan tulostaan viimeisellä heittokierroksella? Toki hänestä puhuttaessa ennätys on kuitenkin reippaasti päälle 50 metrin 52-91, joten siihen nähden, kuten ehkä elekkielestä nähdään, niin ei tyytyväinen ole. Ennätys on syntynyt tälle vuodelle kuitenkin ja sillä nostettiin paikka sinne universiaideihin. Ja kun universiaista puhutaan, niin se on siis opiskelijoiden, käytännössä opiskelijoiden MM-kisat. Ja Suomesta sinne lähtee 94-96 syntyneitä urheilijoita. Korkeuden lopputulokset tässä näin. Daniel Kosonen 1, 206, Valtteri Välimäki 203 ja Arttu Mattila nappaa Matias Muuttojen kanssa 199 tuloksella kolmospaikan. Samuli Eriksson, joka on näitä GP-kisojakin voittanut, on tänään viides. Neljästä metriä aita juoksu ja naiset nyt sitten juoksemaan seuraavaksi. Tässä on osanottajat päivän kilpailuun. Äsken meni voitto Unkariin ja nyt sitten naisissa katsotaan muuttuuko sävelet. Annika Hannola tänään ulkoradalta, rata 8 Helsingin kisaveikoista. 61 tasan ennätys ja se on juostu nimenomaan Jyväskylässä, joten ennätysvireessä on 21-vuotias juoksija ollut. Oona Huijanen, sama seura, rata 7 viereltä. Suomen mestaruusmitali löytyy häneltäkin. Sitten Frida Hämäläinen Tampereen Pyrinnöstä, vasta 18-vuotias juoksija, ikä Jyväskylästä, 60-46 oma ennätys. Sen jälkeen etukäteen kovin menijä löytyy täältä Bahrainia edustava Aminat Jamalla, Yusuf Odeyemi. Ja hänellä on kova ennätys 55-54 viime vuodelta, tällä kaudella ajat sekunnin verran hitaammin. Evelina Määttänen juoksee tänään radalla 4 Keski-Uudenmaan yleisurheilusta. Päässyt alle minuutin, mutta aineksia vielä paljon parempaa. Nea Mattila, IFK 19-vuotias juoksija löytyy täältä näin radalta 3 ja vielä Eeli Mikkos Sipoosta rata 2 ja sitten on siinä meidän juoksijat 400 metrin aitoihin. Burundin Odeyemi tietysti tässä ihan ylivoimainen ykkössuosikki. Toivottavasti suomalaisilta löytyy parempaa vauhtia kuin tähän mennessä tällä kaudella on löytynyt. Viivi Lehikoisella kärkiaika 58-55. Nea Mattilalta hyvät muistot täältä viime kaudelta nuorten MM-kisoissa, loistavia ennätysparannuksia. Siellä välierissä oma ennätys 57-81. Evelina Määttänen, hänen kanssaan varmasti tasaista kamppailua. Frida Hämäläinen, Eelin Mikkos hakee nuorten arvokisan rajaa. Se on 60-40. Esimerkiksi Frida Hämäläinen on 600 päässä siitä. On jomaa. Ehdottomasti mahdollinen. Hämäläinen siis radalla 6. Ja tässä siis ykkössuosikki tähän ratakierrokseen aitajuoksuun. Yleisöä on ihan mukavasti kyllä pääkatsomassa seuraamassa tätä GP-iltaa. Ei pihaustakaan kuulu mistään. Juoksijat valmiina sormenviivan takana. Set! Ja siitä päästään jälleen liikkeelle. Mikkos Mattila, Määttänen, Jamalla, Hämäläinen, Huijanen, Hannola. Ja kyllähän ennakkosuosi kirtautuu muista ehdottomasti jo ensimmäisellä aidalla. Muita metrikaupalla edellä, mutta verrataan myös sitten, miten muun muassa Hämäläinen tulee hänen oikealla puolellaan. Ja Määttänen sitten vasemmalla puolella. Määttänen numero 2 oikeassa reunassa nimenomaan. Mutta Aminat Jamal Yusuf Odeyemi juoksee kyllä hyvin. 200 metriä on takana ja käännetään kohti sitten maalia. Maalia kohden pikkuhiljaa metrikaupalla edelleen kärkijuoksijalla etua. Mutta sitten ajatellaan Määttänen on kakkosena. Myös Mattila tulee ihan hyvin. Lähestytään 100 metriä matkaa maaliin enää. Bahrainia edustava
Jusuf Adeyemi edelleen johdossa. Määttänen on kakkospaikalla noin. Määttänen ylittää aidan. Myös Hannola ulkoradalta on jaksanut hyvin tähän mennessä. Mutta kakkoskamppailussa Määttänen näyttää olevan muita suomalaisia selvästi vahvempi. Aminat Jamalle, Jusuf Adeyemi ottaa ykkösiä 57-75. Toinen on Määttänen ja Mattila heittäytyy, kuten myös Hannola maalilinjalle. 57-75. Ei aineista kauden parhaaseen tällä kertaa, mutta seuraalapa mitä aikoja näille suomalaisille kohta perässä tulee. Eli kytätään vaikka niitä nuorten aikoja myös, niin ikää. Joo, ja Evelina Määttänenkin kyllä parantaa kauden parastaan, ja niin tekee varmasti myöskin Nea Mattila, mutta mielenkiintoinen nähdä, saatiinko uusia nuorten arvokisarajan alittajia. Ja tässä vielä kärjen tyylinäyte maalilinjaa kohden. Odeemi aitatekniikka ei ole ihan sitä kaikkein parasta aikaa. Paljon myöskin aitoihin osumisia, mikä 400 metrin aidoissa ei ole ihan tyypillistä, mutta juoksuvahva urheilija tulee todella hyvin tuon alun 15 askeleen rytmille ja tulee myöskin tuon viimeiset kaksi aitaväliä vahvasti. 57-72 on voitto aika. Sitten Määttänen hänelle 59-21. Kauden paras, kuten Mattilallekin, 59-99 minuutin alle. Ja Frida Hämäläinen juoksee 60-36, juoksee 400 nuorten arvokisarajan alle. No niin, sehän menee mainiosti. Sitten kiekko rinki, Anna Ryh. Saksa eittämässä sieltä vielä viimeisellä kierroksella. Ja kiekko kaartaa alle 60 metrin. Ja kuten eleistä nähdään, ei missään nimessä ole tyytyväinen, vaikka onkin heittänyt yli 57 metriä. Eipä tätä tarvitse edes mittauttaa. Se päivän paras on kaiken lisäksi paljon pidempi kuin tämä heitto, mutta miettelijäksi vetää hänet, kyllä. 57-43 siis hänelle voittotulos tänään. Ja kiekon tulokset, Sipponen kolmas 54-47, Kämäräinen siis kauden paras lähes 54 metriä. Ja kreikkalainen siis kisan kakkonen. Helena Levelahti 45-11, jos Mattilasta äsken puhuttiin, niin Levelahti myös vuosi sitten MM2 täällä huippuvireessä, mutta nyt on Levelahdella vähän solmussa heitto. Ei ole Levelahdin kausi lähtenyt ihan niin hyvin liikkeelle. Toivottavasti ensi viikolla kulkee kauden pääkilpailu Ruotsissa Gävlessä tiedossa. Ja tässä äskeisen 400 metrin aitajuoksun tulokset vielä. Määttänen Mattila kauden parhaat ja Hämäläinen siis nuorten kisarajan alle. Naisten pituushyppy. Se alkaa myös. Serbian Milica Kardasevic, serbialainen, on kyllä kova hyppääjä. Hänellä kausi vasta ihan alussa, joten kauden parasta ei ehkä kannata hirveästi vielä tuijotella 6-3-1 aineksia paljon pidemmälle. Ja tästä ensimmäinen hyppy hänelle. Päälle 6 metriin pääsee serbialainen ensimmäisellään. No ei vielä tule semmoista jättipaukkoa, mutta jos ajatellaan sitä 6-3-1, mikä on kauden paras, niin ei tämä nyt ihan hirveästi siitä jää. Heti ensimmäisellään vasta 20-kymppinen hyppääjä, kuten Taika Koilahti junnukisoissa muun muassa vastakkain, kun sinä tuossa alkupaketissa, Jarkko, otit puheeksi, että Koilahti oli siellä haistellut tunnelmaa, niin Kardasevic ei haistellut, vaan menestyy vielä kaiken lisäksi. Kardasevic voitti tosiaan 2017 alle 20 Euroopan mestaruuden, jolloin Taika Koilahti oli 8. Silloin Kardasevicin voittotulos 6.46. Ja Kardasevicillä on kyllä tämän vuoden hallitulos vahva 6.52. Siitä esimakua. Sitten Maria Huntington, Tampereen pyrinnön hyppääjä, ottelija. Pituushyppykisassa vauhtia on kohdilla ja päälle 6 metrin hyppää. Ja lippua toki katsellaan. Valkoinen lippuhan sieltä nousee. Hyvää avauksen saa Huntington, joka siis sallituissa oloissa on hypännyt 6.33 ja tuulitulos on vielä hieman pidempi. Ja tämä on hyvä avaus verrattuna vaikka äsken nähtyyn hyppyyn. 1.4 on myötäistä takana tässä hypyssä, eli tilastotuloinen kelpoinen tulos on tulossa tästä, kun se kohta ruutuu saada. Huntington hyppäs tosiaan se 6.33 siinä ennätyssarjassaan Ruotsissa otellessaan mahtavat 6000 ja risat pisteitä. 6.42 oli siinä sarjassa myötätuulitulos. 6.28. Hyvä avaus hänelle. Nea Lento
vasta 17-vuotias hyppääjä. Ja tässä on sellainen timantti kans tuleville vuosille suomalaiseen yleisurheiluun. Lento, ensimmäinen yritys oman kotiyleisössä edessä 6 metriin. Hän loikkaa ensimmäisen ja hänellä siis reippaasti päälle 6 metrin tältä kaudeltakin jo tulos 6.20 päälle. Meidän lento on kyllä kehittynyt ihan valtavasti. Ulkorataennätys parantunut 30 senttiä. Hyppäs hallissa vielä vähän pidemmälle 6.24 ja silloin halliennätys parantui lähes 70 senttiä. Noussut ihan uudelle tasolle tämän kauden aikana. Ja on juoksua, kolmiloikkaa muuta ohjelmassa. Lento saa kohta tuloksen. 6.04 avaus, ideaalituuli 1.5 ja seuraavana hyppyvuoro on Taika Koilahti 6.64 ja Jämsässä erinomainen sarja kaiken kaikkiaan. Ei ollut yhden hypyihme ja kuten alussa sanottiin jutussa, monta kisaa on tullut hyviä tuloksia. Ei ole tosiaankaan yhden päivän, vaan kautta linjaa alkukesästä Koilahti on ollut erinomaisessa vireessä. Yleisö mukana. Turun veikkojen yppääjä keskittyy pitkään. Kaikkien katsojien katseet kohdistuvat tähän urheilijan tällä hetkellä. Naisten pituus, ensimmäinen hyppykierros ja viimeinen hyppääjä siis tässä, Taika Koilahti. Erinomaisesti aina lähestyy lankkua, kuten tälläkin kertaa. Ja siitä ponnistus päälle 6 metrin. Hyppää ensimmäisellään. Hän ei ole vielä tähän tietenkään tyytyväinen, yliastuttu, eikä se vielä ihan jättipaukku ollut. Askel melkein täydellisesti, mutta muutama, no sentin verran tossun kärki osuu vahalle. Jämsässä kisattiin viikonloppuna tosiaan karnevaalit ja pituusloikka karnevaaleilla. Taika Koilahti oli kyllä aivan loistavassa kunnossa. Se oli hankala tuuliolosuuden. Välillä hypättiin vastatuuleen, välillä oli myötätuulta, mutta Taika Koilahti tako hyppy toisensa jälkeen sinne 6.5 metrin paikkeelle ja osan selvästi ylikin. Aineksia oli silloinkin hypätä vieläkin pidemmälle. Siellä oli loistavia lankutalähtöjä. Kaikki alastulot ei ihan natsannut, eikä natsannut ihan parhaisiin hyppyihin myöskään tuuliolosuuden. Nyt oli 0.3 myötäistä, eli vaihtelua on ehdottomasti ja kyllä se kannattaa kerrata. 6.72 mm-raja naisten pituushypyssä ja noinkohan pitkästä aikaa saataisiin, eli 10 vuoden tauon jälkeen sitten suomalainen naispituushyppääjä MM-kisoihin. No, siihen on vielä matkaa. Ja sanotaan se ranking. Sitä nyt ei tavallaan vielä kannata samalla kuin Adamson hyppää ensimmäisen reilusti yliastutun. Ranking on siis, että se on vielä niin paljon aikaa, mutta Koilahti on nyt 33. rankingissa, mutta siitä muun muassa lähtee 8 yhdysvaltalaista tilastosta pois, jos 30 pääsee sisään. Miesten seiväshyppy on pikkuhiljaa alkamassa ja pääsemässä vauhtiin. Mukana nähdään myös Thomas Veksteen, jonka tavoite tälle kaudelle on 5.75. Veksteen on myös kehitellyt tuon seiväshypyn rinnalle vähän sellaisen oman uuden lajin. Thomas Veksteen rullalautailee mallikkaasti, mutta kuten lajiin kuuluu, kaatumisen riski on alati läsnä. Kuinka hän uskaltaa skeitata juuri ennen kisakautta? Thomas Veksteen on itse asiassa kärsinyt loukkaantumisista hämmästyttävän vähän. Joo, ei ole kovin monta päivää mennyt loukkaantumisien piikkiin. Et jostain syystä pysyy vaan aina ehjänä. Et varmaan monipuolinen laitausta ja kaikki muuta tekeminen, mikä niinku tuo lisää siihen kaikkeen muuhun treenaamiseen, niin pitää sit paremmin ehjänä, kun ei ole niin yksipuolista se kaikki treeni. Alkavan yleisurheilukauden erikoisuus on ranking-järjestelmä, jonka perusteella lasketaan pisteitä Tokion 2020 olympiakisoihin. Jos tuloksen tekee kovassa kisassa, saa siitä enemmän ranking-pisteitä kovaan olympiakarsintaan. Kyllä niitä on jo alettu katsomaan tosissaan niitä kilpailuja, että mistä saa minkäkin virran pisteitä ja sitten, että mihin kannattaa mennä, missä on minkäkinlaiset sijoitusmahdollisuudet ja muut. Että kyllä se on tässä kohtaa pakko ruveta katsomaan, että mitkä ne on ne vaihtoehdot, että pääsee sinne Tokioon. Nyt pitäisi mennä hyppäämään seivästä, mutta Veksteeniä on vähän vaikea houkutella skeittiparkista pois. No sanotaan, että jos tässä olisi parempi, niin todennäköisesti tekisi tätä. Onhan tämä nyt paljon siistimpää kuin yleisurheilu. Vähän surullista selleen sanoa, mutta pakko hypätä seivästä, kun ei muuta osaa. Tähänkin on ratkaisu. Veksteen on keksinyt yhdistää skeittaukseen ja seiväshypyn. Kutsukaamme tätä nyt vaikka skeiväshypyksi.
Kesän tavoite seipäässä on Vextenillä kova ennätysparannus 5.75. Skeiväsypyssä meni tänään 3.50. Yleisurheilu on tylsää ilman yleisöä. Onko mielessäsi kysymyksiä yleisurheilusta? Pohditko tekniikkaa vai mietitkö sääntöjä? Lähetä kysymyksesi WhatsAppissa numerolla 044 421 4530. Me välitämme kysymyksesi asiantuntijoille ja kaivamme vastaukset. Skeiväsypystä ei ole tullut vielä kysymyksiä meille, mutta ehkäpä niitäkin saadaan vielä tämän illan aikana. Pituushyppy, Saksan Anna Bühler hyppäämässä. Ensimmäinen oli yliastuttu, mutta nyt on toisen vuoro. Reilu parikymppinen urheilija on jo junnumitaleita. Hyppäys aikuisten tasolle on hänelläkin nyt sitten edessä ja otettavissa. Ja hyppää reippaasti päälle 6 metrin toisella kierroksella. Ja katsellaan vielä tuo lippu, kyllä se mitataan. Saksalainen siis saa hyvän hypyn toisellaan ensimmäisen epäonnistuneen jälkeen. Kohtuullisesti lapikas osuu tuonne lankulle. Ei vielä parhaalla tavalla, mutta hyvin kuitenkin. Ja Bühler tulee olemaan yksi niitä taikakoilahden kovimpia vastustajia tuolla alle 2.3. EM-kisoissa. Oli jo edellisissä 2.3. kisoissa hopealla silloin tämän vuoden tilastokärki David voitti. Bühler hyppäsi 6.50. Puolassa 2 vuotta sitten. Paljon oli myötäistä, 4.4 takana, 6.42. Kuitenkin hyvä tulos tähän kauteen verrattuna, kun on hypännyt 6.11, 6.13, paukutellut siihen väliin kaikki muutamat kisat, mitä on kilpailut, niin selvä parannus toki reippaaseen myötäiseen. Otetaan tähän nyt katsoja kysymys, kun pituutta sopivasti oli. Miksi pituudessa loikassa käytetään vahaa lankkua muissa lajeissa, kun ihmissilmää uskotaan? Rami kysyy tällaista. No tietysti se on luotettavampaa, siihen jää jälki siihen vahaan ja se on eräänlainen toriste myöskin sitten hyppääjälle, jos siitä tulee kiistan aihe. Hyppääjä tulee aika lujaa siitä lankun ohi, kontakti on maassa, se ponnistuskontakti on maassa noin 150 millisekuntia eli 1.5 kymmenystä. Kyllä siinä ihmissilmällä saattaa tulla virheitä havainnoidessa, kun kysymys on 0.5 sentistä tai sentistä. Ei tuossa kyllä kateeksi kävisi siinä istuja ja tuosta katselee, mitäs tuohon vajaan metri matkaa lankkuja. Tosiaan kuten tästä voidaan vaikka Tiina Hakasen hypystä katsoa mallia, että tuosta pitäisi yliastuttu huomata. No tämä ehkä olisi voinut huomata kyllä ilman vahakin, mutta joka tapauksessa. Selvät tapaukset tietysti on helppoja, mutta tosiaan semmoiset hyvin tarkalla, niin kuin nähtiin vaikka taikakoilareen ensimmäinen hyppy, että siinä on kysymys 0.5 sentistä. Toinen hyppykierros siis naisten pituudessa meneillään. Bühler johtaa 6.42. Toisena on Huntington 6.28 ja kolmantena Kardasevits, jolla on tuloksena 6.27. Koilahti siis ensimmäinen yliastuttu. Emmi Mäkinen Jyväskylästä toisella hyppykierroksella. Suomen mestari 5 vuoden takaa. Ensimmäisellä 5.88 Mäkisellä. 6 metrin päälle on pystynyt tällä kaudella hyppäämään ja hyvällä vauhdilla tulee lankkua kohden, mutta epäonnistuminen. Olisi tullut selkeästi yliastuttu hyppy ja en miettää hypyn kesken. Myötätuulessa on tänä vuonna mennyt jo 6.23 ja 6.13 tosiaan sallituissa tuulissa tuolla Jämsässä lauantaina. Mutta tämä on jännä nyt, kun tämä tuuliolosuuden muuttuu tosi paljon koko ajan. Äsken nähtiin 4.4 myötäistä. Sitten on välillä hyvä, että on nolla tuuli. Miten tässä, kun on ensin haettu askelmerkki, miten helppoa se on reagoida? No se ei ole ihan helppoa. Monesti urheilijoiden pitää pystyä aistimaan se tuuli. Jos on kova myötätuuli, niin viime hetkellä lähtömerkkiä vähän siirretään taaksepäin ja pyritään saamaan se kohdalleen. Siellä on myöskin tuommoinen tuulimerkki hyppääjille. Tuollainen pieni niin sanottu kreppipaperi heiluu ja sitä voi arvioida sitä tuulta silloin, kun liikkeelle on lähdössä. Sitten juoksuradalle. Tässä esitellään 1500 metriä A-erää osan ottajat ja uljasjoukko odottelee viivan takana. Ja toki tässä olisi kiva nähdä vaikka Joonas Rinne juoksemassa. No Topi Raitanen estijuoksussa, 3000 metriä estijuoksu hänellä, se kaikista
kovin tavoite, joka on Suomen tilastokärki, mutta siis ei tässä juokse. Mutta onhan tässä kyllä menijöitä ehdottomasti. Löytyy Ossi Kekkiä, Panu Jantusta, Martti Siikaluomaa muun muassa ja ulkomaalaisista tekijöistä, vaikkapa tästä Sergei Platonau. 27, tuommoinen iloisen kirjava asu hänellä, mistä varmasti tunnistaa. Valko-venäläinen on pystynyt juoksemaan, no 3.41.42 on tämän kauden paras ja ennätys vajaan sekunnin paremmin. Ja Ashley Smith, Etelä-Afrikka, hänkin estejuoksijana kyllä aina kunnostautuu kenties vaikkapa myös tähän 1500 metrin kilpailun sellaisia suosikkia. Ja liikkeelle päästään, oh, hieman tönimistä siitä, kun haetaan asemat, mutta ei hätää. Porukka sopeutuu ensimmäisellä 100 metrin matkalla ja sen jälkeen kiihdytetään, haetaan paremmin asetelmia. Ville Lampinen jälleen jäniksenä Kuortaneen juhannuskisoissa muistetaan. Hän oli jäniksenä 800 metrillä ja hoiti kyllä hommansa todella tyylikkäästi ja mahdollisti silloin suomalaisten kovat juoksut. Katsele vähän, vilkuilee sinne Olaville, että tuleeko sieltä se muu porukka. Pikkuhiljaa. Pituusyppyyn Huntington 6.28 ensimmäisellään kakkospaikalla ja nyt toinen yritys. Erinomaisessa vireessä oleva urheilija. Vielä mielikuvaharjoitus päälle, pienet sipsutukset ja sitten liikkeelle. Tämä on siellä kotona olohuoneessa treenattu. Kovalla vauhdilla tulee lankkua kohden. Päälle 6 metrin menee reilusti ja taputukset päälle. Huntington 6.28 ensimmäisellä ja tämä on kyllä pidempi mitä se edellinen. Ja siis ennätys sallitussa oloissa 6.33 ja nyt voi olla lähellä, että se menee rikki, koska edellinenkin oli jo lähellä. Huntingtonin juoksu on kyllä hyvän näköistä ja vauhdikkaa oloista. 6.44 ja ennen kaikkea sallituissa oloissa. Erinomaisessa kunnossa on Maria, niin kuin tuo 100 metriä aitatulos 13.11 antoi olettaa, niin myöskin pituus tulee liikkumaan ja Maria saa sieltä ohjeet Matti Liimataiselta, joka häntä on pitkään valmentanut. Yli 10 sentin ennätysparannus upeasti Huntington toisellaan. Ja siis ottelijana päälle 6000 pistettä. 6053 kaikkien aikojen kuudenneksi paras tulos Suomessa. Lampinen vetää porukkaa. Smith seuraa, keltapaita hänen takanaan. Koko porukka on, kun kaksi kierrosta matkaa maaliin venynyt pitkäksi letkaksi. Ja Lampinen se tekee sitä, mitä käsketään, eli pitää hyvää vauhtia. Osalle tämä vauhti on liian kovaa ehdottomasti. Letka repiää koko ajan. Oikeastaan Smith tällä hetkellä on sellainen, joka pystyy seuraamaan. 800 väliaika oli pikkusen alle 2 minuuttia, eli noin 3.45 loppuaikaa tasaisella vauhdilla. Platonauki siellä näkyy kauempaa ja hän ohittelee tällä hetkellä, nousee neljänneksi. Mutta matkaa esimerkiksi toisen olevan Smithiin on kuitenkin ihan reippaasti 10 metriä. Mutta oranssipaita nousee ja parantelee asemia koko ajan. Ja Smith siis keltapaidassa Lampisen takana saa nyt sitten vetovastuun. Tai no, vetää nyt itselleen, kun muita ei vielä näy. Ja kohta kierros enää matkaa maaliin. Smith katselee olkansa yli, tuleeko sieltä muita. No ainakin Platonau vielä haluaa tähän kamppailuun ehdottomasti päästä mukaan. Kuten myös ihan hyvissä asetelmissa tällä hetkellä oleva Samu Mikkonen Joensuun Katajasta, joka on tällä hetkellä kolmantena kilpailussa ja yrittää pysyä valko-venäläisen mukana. On metrin perässä siis kolmantena oleva Katajajuoksija Mikkonen. Mutta kärki menee, muilta karkuu tällä hetkellä. Smith siis ykköspaikalla. Nyt lähtee Platonaun pieni kiri takasuoralla. Yrittäjä näkee selän ja kyllä Smithillä on vaikeaa. Kestääkö loppuun saakka? Todennäköisesti ei tällä hetkellä. Platonaun veto on paremman näköistä, kun 200 metriä on matkaa maaliin. Mikkonen pitää kolmospaikkaa, mutta hänellekin uhkaa ja vielä riittää noin nelisen urheilijaa selän takana. Ja kärkikamppailu. Se on Smithin ja Platonaun väline tällä hetkellä ja valko-venäläinen katselee, että selkä on jo tosi lähellä, sen jälkeen vaan oikealle ja ohi. Mutta kyllä Smithkin pistää vastaan Etelä-Afrikasta, minkä vaan pystyy. Ja näyttää siltä, että voimia riittää sen verran viimeisillä 10 metrillä, että ottaa tästä kilpailusta kuitenkin voiton. Noin viiva ylivenytys, 3.45.65. Noin, ja Platonau, joka ahdisteli loppuun saakka kakkospaikalla 1500 metrin kilpailussa. Siinä siis toinen erä ja loputkin juoksijat maaliin. 3.45.62 on voittoaika. Ei pääse ennätyksen tuntumaan tämä mies ihan. Parisen sekuntia jää ennätyksestä, joka siis estejuoksuakin Smith harrastaa oikeastaan enemmänkin. Ehkä päälaji on nimenomaan esteet, 8.43 juossut 3 tonnin esteet. Platonau on juossut
Suomessa nyt paljon kisoja, juoksi Lahdessa kauden parhaansa se 3-4-1, ja silloin oli sijoittu Topi Raitasen ja Joonas Rinteen väliin, oli siellä kuudes. Ja juoksi myöskin Jyväskylässä, juoksi siellä 5 tonnia 14.41. 4 sekuntia kauden parhaasta, Platona on 3.45.95. Sitten Marokon Apkuetori 3.47.83. Aivan siinä maalilinjalla kurottaa kolmos paikalle. Ja Samu Mikkonen kisan neljäs kauden parhaallaan. 3.48.07 Mikkonen tässä näin. Pituushyppyyn. Toinen hyppykierros ja Koilahti. Hänellä siis ei tulosta. Ensimmäinen oli niukasti yliastuttu. Ja parikymppinen urheilija keskittyy tarkasti. Sen jälkeen liikkeelle ja vauhti kiihtyy lankkua kohden. Ja tästä toinen ponnistus ja päälle 6 metrin hyppää. Ja mitataanko tällä kertaa? Ei vielä riemusta ala pomppimaan tämän hypyn jälkeen, mutta kun äsken näimme Huntingtonin 6.44, niin kyllähän Koilahti aika samoille tällä toisellaan menee. Ja kenkä on sopivasti sen verran taempana, että nyt mitataan ja tuuli myös kiinnostaa kovasti. Toki ei vielä mitään MM-rajahyppyä tämä hätyttele. 6.41 joka tapauksessa Koilahdelle. Hän on kilpailussa kolmantena ja 1.8 oli myötäistä. Eli 2 metriä on sallittu. Tämä 2 metriä saa vielä olla, mutta 2.1 on jo sitten, ei ole enää tilastokelpoinen tulos. Güler kakkosena 6.42, kilpailu on eriomainen tällä hetkellä. Ihan muutaman sentin sisällä 3 keula ja saksalaisen vastaus tässä tällä kertaa ei onnistu, jää reilusti alle 6 metrin, ei pysty parantamaan 6.42. Sitten otetaan Mikolta katsoja kysymys tähän, kun nähdään vauhtijuoksua. Miksi pituushyppäät aloittavat juoksun kiihdytyksen pitkillä askelilla? No, se halutaan varmasti varmistaa se lopun kiihtyvyys ja rytmi, joka kasvaa koko ajan lankua kohden. Toinen on, että työnnetään ne kontaktit ja askeleet hyvin loppuun saakka siinä alussa ja saadaan lantio korkealle tuohon juoksuun, ja se on tärkeää, että juostaan niin sanotusti ylhäällä pitkässä asennossa tuonne lankulle. Siinä siis Mikolle vastaus Jarkko Finniltä, yleurheiluasiantuntijalta, joka niin tutuksi näissä yleisurheilulähetyksissä tämänkin kesäaikana tulee. Tätä GP-sarjaa seurataan siis tiiviisti, kuten myös Kalevan kisoja siinä elokuun ensimmäisenä viikonloppuna ja Ruotsi-ottelun kautta sitten yleisurheilun MM-kisoja kohden. Syys-lokakuun vaihteessa siis Dohassa kilpaili, pitkä aika vielä on MM-kisoihin. Muun muassa näitä nuorten junioreiden EM-kisoja tässä jo aikaisemmin on ohjelmassa. Aino Tapio, hänellä 5.65 toiselta kierrokselta paras, ja nyt tässä kolmas hyppy tähän päivän kilpailuun Sipoon hyppääjältä. Ja pystyy hieman parantamaan. Tämä on aika tasainen noususuhdanne, 5.70. Hyvä, nyt oman ennätyksensä 5.96 tälle kaudelle. Ja nyt kun katsoo tuota viimeisen kierroksen, kolmannen kierroksen hyppyjä, niin nyt kaikki tuulilukemat on alle 2 metriä sekunnissa myötätuulta. Oikein hyvä olosuhde. Paranee. Tässä vielä 1500 metrin tulokset äskeisestä juoksusta. Pari omaa ennätystäkin sieltä mukavasti saatiin. On se, että huomenna hypätään, että katsotaan vielä kuinka pitkällä vauhdilla, että siellä on kylmästä johtajan todennäköisesti tullut kramppi ja sitä ollaan nyt sitten lievitelty tässä viikkoja. Kaikki on silleen kunnossa, että siellä ei ole mitään hajalla. No, mä tykkään ratinasta ihan hirveästi, että mun mielestä täällä on tosi hyvä alusta ja sitten mä olen 10 kertaa hypännyt tuossa hyppypäädyssä, että onhan se totta kai aina se tuttu ja turvallinen, että tietää, että miten se alusta reagoi siihen sun juoksuun ja että mistä kohtaa suunnilleen vauhti menee, että kyllä se aina semmoisen oman lisänsä siihen tuo. Näin sanoi siis Ella Junnila, naisten korkeushypy alkuun on parisenkymmentä minuuttia ja Junnila otti siitä kantaa
edelliseen kilpailuun, mikä alussa puhui, että oli vähän takareisiin ongelmia, ei mitään vammaa, mutta ongelmia, ja viittasi siihen, että viikko on nyt vähän palauteltu. Hänellä on siis 194 Suomen ennätys hypättynä Turussa siellä Paavo Nurmi Gamesissa kesäkuun alussa, mutta sitten pari vaisumpaa kisaa juuri 175, eli jännä nähdä juuri juniorikisojen alla, että miten sujuu tänään. Se jälkimmäinen 175 johtui tosiaan siitä, että hän keskeytti sen kilpailun tuon takareisiongelman takia, mutta hiukan epätasaista on ollut tekeminen ja varmasti Kortaneen jälkeen on ollut vaikea hypätä täysvauhtisia hyppyjä ja siinä mielessä tämä on erittäin tärkeä kilpailu, mutta samalla myöskin erittäin tärkeä harjoitus kohti EM-kisoja. Eli korkeushyppy alkaa noin parinkymmenen minuutin kuluttua, kuten myös miesten keihää heitto 20.15, siis starttiaika näihin. Ja kohta ennen sitä on tulossa myös 100 metrin aitajuoksun alkuerävaihe naisilla. Ja kun näitä tuulia on kytätty nyt jo kohta tunnin ajan, niin taitaa olla, kun takasuoralla juostaan, niin erinomaiset olosuhteet heillä. Vaikkapa Reetta Hurskeella, Matilda Bogdanoffilla MM-rajaa tavoitella tänään. Ja onhan tänään siis tulossa loppukilpailu totta kai ennen 9:30 ja naisten jalkapallo MM-välierää. Ja on miesten 200 metriä, naisten 800 metriä, jossa on Saara Kuivisto muun muassa juoksemassa. Eli tällaista on vielä illan aikana tulossa, kun tässä 1,5 tuntia yleisurheilua Tampereen ratinasta seurataan. Sini Toivola pituushypyssä 5.48 ensimmäisellään, toinen oli yliastuttu ja tällä 5.40. Aika samoihin, mitä ensimmäisen kierroksen päivän paras tällä hetkellä. Sini Toivola edustaa Jyväskylän kenttäurheilua, mutta opiskelee ja harjoittelee täällä Tampereella ja on Maria Huntingtonin reenikavereita Matti Liimataisen ryhmästä. Aivan juoksusuunnassa vasempaan reunaan suuntautuu, mutta saa tästä nyt sitten tuloksen, kun se kohta on saatu mitattua. Ja tässä tuulta 1,1 myötäistä. Toivola on hypyssä. No siihen hetken aikaa menee siihen tulokseen. Voitaisiin ottaa tuuleen liittyvä kysymys oikeastaan, että kuinka tuulen voimakkuus mitataan, että onko se keskiarvo vai voimakkaan lukema. Esimerkiksi jos on 2,1, niin se voi puhaltaa vain 5 metriä ajan. Markku aprikoi tällaista, että kuinka se oikein tuo tuuli mitataan. Se mittaus on samalla periaatteella kuin tuossa pikajuoksussakin, mutta tuo hiukan lyhempi aika mitataan tuossa pituushypyssä 5 sekunnin aika, mikä laitetaan kello käyntiin tai mittari käyntiin siitä, kun hyppää lähtee liikkeelle, ja se on sen 5 sekunnin keskiarvo. Huntington jättää kolmannen hypyn väliin, lento sen sijaan ei, ja hyppää 6 metriin kolmannellaan. Ja laitetaan mittasuhteet, jos on 6.21 on ennätyslukemat ja halli toki hieman parempi, niin hypätään kuitenkin aika lähellä, kun ensimmäiselle on 6.04 ja taas siihen samoihin menee tämä. Ne lento lähtee tuonne olympiafestivaaleille, jotka on alle 18-vuotiaiden kisoja tuossa heinäkuun loppupuolella. Hyppää siellä sekä pituutta että kolmiloikkaa. Pituusennätys on tosiaan ulkoa tuo 6.21. Kolmiloikkaa on mennyt 12.85. Ja nyt 6.06, 2 sentin tulosparannus kolmannella kierroksella. Ja nyt koilahti kolmas kierros. Yleisö mukaan 6.41. Koilahti, joka ihailee Ivana Spanovicin tekniikkaa erityisesti. Ehkä siitä voi ottaa mallia serbialainen arvokisan menestyjä. Koilahti kenties tulevaisuudessa sellainen, kiihdyttää vauhtia ja tästä kolmannen kierroksen ponnistus 6 metrin päälle. Ei pysty panantamaan kolmannellaan. Ja nyt mentiin jo vastatuuleen tällä kierroksella. Ei ole ehkä Koilahden tekeminen ihan niin pirteätä kuin oli lauantaina. Voi olla myöskin niin, että kun sai todella hyvin irti lauantaina, niin sittenkin aika lyhyt aika ollut palautua tähän kilpailuun. Toki tämä hyppy lähtee tosi kaukaa. Myöskin Jämsässä hän yppäsi tuota lankun takaa lähtevällä ponnistuksella yli 6.40. Silloin tehoja oli kyllä todella paljon. 6.17 kolmannella hyppykierroksella. 6.41 pitää vielä hänellä. Ja sijoitus kolmas. Ja aika Koilahden nopeudesta, kun on puhuttu, niin hän on tosiaan juossut 11.60. Ja jos juoksisi useammin satasia, niin varmaan ennätys olisi vieläkin kovempi. Ringa Ropo aikanaan juoksi 11.73. Johanna Halkoho, joka on myöskin aika Koilahden edellä pituustilastoissa, juoksi 11.78. Ja Heli Koivola 11.72. Eli sillä tavalla se ehkä kuvaa sitä aika Koilahden nopeusominaisuuksia. Or Adamson, hänellä ei ole tänään hyvä päivä pituushyppypaikalla, 2 yliastuttuja, kolmas on vaisu niin ikää. Tämmöinen viimeinen hyppäjä kolmannelle kierrokselle.
jakauu Kaalan, kun takaa lähtee brittihyppääjän kolmas hyppy. Kolme yli astuttua. Menellä on myös seiväsyppykilpailu. Teksteeniä jo ennakoitiin. Hän on tänään mukana, kuten Eetu Turakainen. 5-10 on riman korkeus, 4-90 on ylitettynä. Ja Turakainen, no vielä kolmantena on tässä nyt ehkä sijoituksista, kannattaa hirveästi vielä puhua. Paljon on miehien kilpailussa mukana, kun ollaan 5-10. On Urho Kujanpaa, Tommi Holttinen, Tomas Veksteen, Berliinin EM-kolmikko, jotka kävivät kokeilemassa. Turakainen haluaa niihin kisoihin tai samanlaisiin kisoihin tulevaisuudessa myös. Nyt 5-10, ensimmäinen ei onnistu Turun Urheiluliiton parikymppinen hyppääjä. Joo, hän on syntynyt 1998 ja kuuluu tähän kovaan, hyvään ikäluokkaan, joka meillä on tällä hetkellä alle 23-vuotiaissa. Siellä niitä harvoja lajeja, missä jouduttiin karsimaan edustajia tuonne Gävleen EM-kisoihin, ja Turakaisen kohtaloksi tällä kertaa koitu varamiehen paikkasin. Kisoissa hyppäävät Urho Kujanpää, Tommi Holttinen ja Mikko Paavola. Kaikki mukana. Veksteen yhden kerran käynyt kokeilemassa 5-10, ei mennyt yli. Ja nyt sitten on hänellä paikka. Somerolla meni 5-4-5, mutta on hyvin vaihtelevia tuloksia Veksteenillä ollut tällä kaudella. Mutta tuo, Suomella on kyllä tuo kova kolmikko, Kujanpää, Holttinen, Veksteen, vielä kun se taso nousisi vaikka muutamaan kymmenen sentin ylemmäs, niin vielä hienompi juttu ehdottomasti olisi. Veksteen keskittyy, sen jälkeen toteaa kaikki valmiina. Ja toinen yritys, 5-10. Joi, komeasti yli, eihän tää nyt 5-10 eteenpäin, vaan Veksteen. Veksteen on hyvässä kunnossa. Kauden paras syntyi edellisessä kisassa Someron seiväskarnevaaleille. Siellä hypättiin aika reippaaseen sivutuuleen. Moni oli vaikeuksia siellä, mutta Veksteen hyppäsi kauden parhaansa. Tänään hypätään myöskin pääsääntöisesti hiukan sivuta tulevaan tuuleen. Ja avauskorkeus hänen osaltaan on suoritettu komeasti pois. Takaa suoralle taas juostaan. Ja nyt mennään 100 metrin aitajuoksuja alkueriin. Kaksi erää. Ja jälkimmäisessä ovat sitten ne kovemmat tykit. Ja kahteen kertaan, kuten nyt viime aikoina on nähty, juostaa. Ja kun tässä on Hurskeelle, Pognanoville muun muassa just sopivan tasoisia vastustajia vielä tämän päivän kilpailussa, niin tässä ei montaa minuuttia siihen ole. Sitä ennen on ensimmäinen erä, emmekä sitäkään unohda. Tässä ensimmäisessä erässä esittely lähtee ulkoradan puolelta. Sonja Stong, Kuivasjärven Aura on hänen seuransa. Rata 8 siis tänään hän. Ja tässä erässä, samalla kun esitellään Noora Kaurunen, Hämeenlinnan Tarmo, mukana myös Janette Rinne, Viivi Avikainen, Mia Silman, Olivia Ben Khalifa ja Noora Juslin. Ja nimenomaan Silman, joka juoksee ottelija, kuten Maria Huntington, tänään pituuspaikalla, niin Silman kokeilee nyt vauhtiaan sitten 100 metrin aitajuoksussa. Valmistautuu sitä kautta tuonne universiaareihin ensi viikon 7-otteluun. Komea ennätys avausottelussa, 5932 pistettä, lähestyy myöskin sitä 6000 pisteen rajaa. Ja juoksi siinä ottelussa oman ennätyksensä 13.84. On itse asiassa tehnyt kaikissa muissa ottelulajeissa jo omat ennätyksensä, paitsi korkeushypyssä. Siinä Silman, ja hänellä on kohta kiire tuonne korkeushyppy paikalle myös sitten tämän päivän aikana, joten ottelija ei pääse nyt tästä mitenkään eroon, että pitää useampi laji illan aikana saada kilpailtua. Tulee lajinomassa järjestyksessä myöskin aidat korkeus, niin kuin 7-ottelu, kun starttaa liikkeelle. Viivi Avikainen tekee paluun radoille myöskin, ja se on mielenkiintoinen nähdä, kova ennätys 13.32. Ja tuolla radalla 8 on mielenkiintoinen urheilija, 2002 syntynyt Sonja Stong. Juossut matalalla aidalla, eli sillä junioreitten aidalla, 76-senttisellä aidalla, 13.79 ja myötätuulissa peräti 13.54. Meillä on siinäkin ikäluokassa erinomaisia juoksijoita, koska Sonja Stong on juossut noin kovaa ja silti on alle 18-vuotiaiden tilastossa vasta kolmantena. Tässä on Viivi Avikainen, Lahden ahkera. Ja kuten Jarkko sanoi, kisoihin mukaan. Eli
Nyt tästä kantista katsottuna lähimpänä on Juslin Porvoo Akilleksesta ja siitä sitten Ben Khalifa, Silman, Afikainen, Rinne, Kauranen ja Stong. 100 metriä A-erä ja kun kahdessa erässä juostaan, otetaan ajoilla sitten finaalistit mukaan, eli 8 parasta halutaan siihen finaaliin mukaan. Heti ensimmäisellä päästään liikkeelle, Ben Khalifa saa hyvän lähdön, nyt erottuu Avikainen keskeltä, keltapaita johtaa tätä ensimmäistä alkuerää ja Silman tulee myös hyvin, ollaan maalikohdalla ihan kohta ja sitten nähdään mikä on Silmanin voittoaika, venyttää 13.87. Aika lähelle pääsee omaa ennätystään ihan muutaman sadasosan päähän, 400 ainakin tällä hetkellä. Katsotaan muuttuuko sitä vielä sadasosat ja Silman lopussa pyyhkäisee tämä erään voittoon. Ja Silmanin startti ei ole kovin hyvä. Hän alkukaudesta lähti 7 askella liikkeelle, nyt on palannut 8 askeleeseen ja jää aika paljon, varsinkin VDC-radan seuratoveri Ben Khalifasta. Avikainen saa ehjän tasapainoisen juoksun pitkästä aikaa 10 aidalla. Kisatehoisia vetoja, tärkeä juoksu varmasti Viiville ja hyvä valmistava juoksu myöskin Mialle huonosta lähdöstä huolimatta. Ja tästä se vielä nähdään Silman numero 3 verrattuna molemmilla puolella menijöihin. 13.83, siitähän lävähtää 400 pois Silmanin ajasta, oma ennätys tälle naiselle ja hieno veto. Ja myötäistä plus 1,1. Aivan erinomaiset olosuhteet on tällä hetkellä ratinan takasuoralla. Afikainen 13.90, mutta Mia Silman sivua omaa ennätystään alkuerän juoksussa. Kyllä kelpaa iloisesti vilkutella sinne katsomaan tutuille. Hyvin sujuu. Mia valmentaa nyt ensimmäistä vuotta Mika Vakkuri, joka on pitkään tehnyt ottelijoiden kanssa myöskin lajivalmentajana töitä aiemmin. Meneillään tällä hetkellä siis naisten pituushyppy 100 metrin naitenjuoksu alkuerän lisäksi. Seiväspaikalla hypätään ja kohta on alkamassa myös naisten korkeus, eikä unohdeta myöskään hetken päästä alkavaa miesten keihää heittoa, joten paljon ratinassa tällä hetkellä on meneillään Tampereen GP-yleisurheiluillassa. Ja tässä vielä ensimmäisen erän tulokset. Silman siis ykkönen ja Stong 14.09 oma ennätys. Erään kolmas. Paranee hurjasti oma ennätys, 14.46 oli ennen tätä juoksua. Pituushyppy paikalle. Neljäs kierros käyntiin, Aino Tapio kilpailussa kahdeksantena. 5.70 hänen tuloksensa, mikä nähtiin edelliseltä kierrokselta. Ja vaikka samalla parannustahdilla eteenpäin. Ei 6 metriin pääse, mutta jos edelleen 5.70 ja tästä mitataan, niin kenties jälleen hieman parannusta. Aino Tapion pöytäkirjaan. 5.96 hänellä siis ennätys. Ja kohtuullisen hyvin askel osuu lankulle. Tapiokin hypännyt neljännen hyppysen ja tulos saadaan kyllä varmasti kohta sieltä, minne neljäs hyppy kantautui. Ja tässä hypätään nämä kolme hyppykierrosta kolme jäljellä olevaa kierrosta kahdeksalla hyppäjällä. Toivon semmoista tasapainosta ja ehjää juoksua nyt huomenna, että pidetään sitä tavoitteena ja totta kai MM-raja ja
toivottavasti paljon sen alle. Kotikenttä, kotiyleisö, onko se tavallaan aitajuoksussa etu? No totta kai se ehkä vähän tuo enemmän semmoista painetta siihen, että haluaa kuitenkin kotikentällä onnistua. Ja toki tämä on myös reenikenttä, että kisa on totta kai täällä aika harvinaista omalla kohdalla, että täällä pääsee kisailemaan, mutta ainakin ruotsiotteluista niin on ollut hyvä kannustus ja sitä mä odotan huomennakin. Näin sanoi siis Reetta Hurske, joka hetken päästä juoksee alkuerän tutulla stadionilla 12.99 viikonloppuna sadasosan päähän MM-rajasta ja hyvin keskittyneenä on Hurske lähtöpaikalla. Eilenhän muuten jaettiin tai odotettiin, että olisiko Hurske saanut tämän apurahan, mikä talvella jäi saamatta ja ei sitä lisää euroja hänelle nyt sitten pudonnut urheilija-apurahaa, mutta aika tyynesti tuntui ottavan vastaan, kun eilen asiaan kommentoi. Ei varsinkaan näin keskellä kilpailukautta varmasti kannata siihen hirveän paljon jäädä sitä murehtimaan ja varmasti Reetalla asiat järjestyy. Talvikausi meni hienosti, pystyy ilman ongelmia treenaamaan ja viime talvena silloin kun oli maaliskuun alussa halli EM-kisat Glasgow'ssa upeasti peräti EM-4 ja ei ollut mitallikaan kaukana silloin Hurskelta ja sama vauhti on jatkunut tämän totta kai pidemmällä matkalla 100 metrillä, mutta ennätyksestä on lähtenyt yli kymmenys jo pois tässä kesäkaudella ja nyt on ollut vaan huonoa onnea. Tuulituloksia 12.86 jo pari tälle kesälle, mutta sitten on toki siis ollut liikaa tuulta, ettei ole tilastokelpoista saatu. Naisten aeroissa tämä vaatimustaso ja mielikuvat on muuttuneet aika nopeasti, semmoisia 13.0 aikoja, mitä Reetta on myöskin juossut, niin ei oikein pidetä enää mitään. Tuntuu, että joka osa urheilijastakaan ei pidä niitä kummosena, mutta ne on todella kovia aikoja. 21 kertaa suomalainen nainen on juossut alle 13 sekuntia sallituissa olosuhteista, niistä Norlotta Nesiri 19 kertaa, kerran Korte ja kerran Hurske. Aika harvinaista herkkua se kuitenkin on. Tässä jälkimmäiseen erään juoksijat ja kovia tekijöitä riittää Hurskeen lisäksi. Norlotta Nesiri, Anni-Mari Korte tällä kertaa eivät kisassa ole, mutta siitä huolimatta hyvä tasoinen kilpailu saadaan aikaan. Matilda Bognadoffia ei kannata missään nimessä unohtaa, kun kolme suomalaista todennäköisesti pääsee MM-kisoihin mukaan. Kyllä me siihen uskomme, kahdella Kortteella ja Nesirillä jo raja tehtynä. Ja Bognadoff 13.11 ennätys ihan äskettäin ja vielä on ehdottomasti vielä saumaa kovempaa aikaa. Muistetaan se Jyväskylän Grand GP-kisan juoksu, jossa hän tuli hyvin tasapäisesti Norlotta Nesirin kanssa kuudella äärelle. 200 eroa ja siinä Norlotta juoksi 12.90. Täydet eväät, että Matilda Bognadoff menee myöskin alle 13 sekunnin. Unkarin Luka Kozak on ehkäpä, no aloittaa vasta tämän kesän osalta 100 metriä aitajuoksu, mutta Kozak oli talvella niinkään hirmuisessa vireessä. Samassa tapahtumassa, missä Hurski oli nelonen, Kozak välierien nopein, mutta loukkaantui. Ja nyt on pikkuhiljaa vasta pääsemässä takaisin ja hänellä on kova ennätys 28. Loukkaantui siinä maaliin tullessaan ja harmittavasti hän oli yksi ennakkosuosikkeja finaaliin, mutta se jäi sillä kertaa väliin. On erinomainen kirittäjä tähän. Jos kuitenkin sileän sataisen nyt 11.54 hyvin lähelle omaa ennätystään, kyllä varmasti kunnossa on. Hanna Plotit siinä, hänelläkin hyvä ennätys 12.89 parin vuoden takaa ja tälläkin kaudella 13.11. Joten radat 3-6, todella kovia minioita. Anni Siirtola ei ihan vielä niin korkealla ole, mutta hänelläkin on vuosia jäljellä ja kenties samoille sekunneille. Ja Saara Keskitalo on radalla yksi, eli lähempänä kameraa sitten, kun kohta päästään juoksemaan. 13.81 on ennätys ja se on tältä kesältä. Keskitalollakin muistoja viime kesältä junioreiden MM-kisoista täältä Ratinasta. Eli Saara Keskitalo, Anni Siirtola, Hanna Plotit siinä, Reetta Hurske, Matilda Bognadoff, Luka Kozak, Alicia Baret ja sitten Diana Suuman Viro on kahdeksas juoksija toiseen erään. 100 metriä aitajuoksussa ja finaali vielä 9 jälkeen. MM-raja 12.98 ja sanotaan Suomen ennätyskin 12.81 Norralta Nesiri 3 vuoden takaa. Sitä kannattaa joka kisassa kytätä. Hurske vielä tähyilee maalilinjalle. Se näyttää hieman erilaiselta kuin yleensä. Juostaan siis takasuoralla. Keskitalo, Siirtola, Potitsina, Hurske, Bognadoff, Kozak, Barret, Suuman. Jälleen saa Hurske eriomaan sen lähdön verrattuna vaikka Plotitsinaan. Hyvin tulee myös Bognadoff. Aivan riita rinnaan puolivälissä. Kozak on vielä kaukana tässä vaiheessa. Hurske ykkösenä lähdetään maalilinjaan. Plotitsina kakkonen. Ja Hurske ottaa erävoiton. Ja aika on
13.05. Reetta Hurske ottaa erävoiton, irtautuu muista Bogdanovista ja Plotichinasta, jotka tulevat rinnalla. Kosak oli vielä pehmeä toistaiseksi. Aloittaa 100 metrin juoksussa tästä. Jo äskeisessä erässä sadasosia putosi. Kohta nähdään, putoaako Hurske ajasta, kuinka paljon nolla tuulissa mentiin tämä. Eli punaisunen Hurske aivan rintarinnan lähtökiihdytyksen jälkeen alkaa kohta tästä sitten irtautua muista. Hurski jatkaa niitä erinomaisia juoksuja myöskin tässä ja mielenkiinnolla kyllä odotetaan se toista juoksua, joka yleensä on parempi kuin tämä ensimmäinen juoksu. Bogdanov pääsee hyvin tuohon Hurskeen imuun tuossa alussa, tulee hyvin tasaväkisesti sinne 6.-7. äärelle, mutta tällä kertaa Hurskeen loppu on tosi vahva. Bogdanov on erinomainen startti, kun muistaa, että Hurske on yksi ehkä maailman parhaista lähtiöistä tällä hetkellä. Reetta Hurske 1.13.04, hänen aikansa. Ukrainan Polodichina 13.18 ja Bogdanov 13.19, vain 800 päähän omasta ennätyksestään. Hurske heti katse tulostauluja kohden, mikä aika ruudusta löytyy. Ja tästä ensimmäisestä koitoksesta siis Hurskeelle voitto, Kosak 13.30. Paisuhko Barret 13.47 ja Saara Keskitalo 13.70 juoksee omaa ennätyksensä. Hän mitä todennäköisemmin lähtee tuonne alle 20 EM-kisoihin ja parantaa juoksulta. Ja tässä vielä tuloslista. Tunnin päästä juostaan lisää. Sä jo sanoit tuossa, Jarkko, että Reetta Hurskella toinen juoksu on ehdottomasti parempi. Ei siihen taas montaa sadasosaa, 600. Se on ihan, ei se ole silmän räpäystäkään melkein, mikä se on se aika. Kyllä Reetta Hurskessa ilman muuta juoksee tämän kesän aikana, jos terveenä saa vaan olla. Ja hyviä olosuhteita löytyy, se on ihan varma, mutta syntyykö se jo tänään, niin tunnin päästä ollaan viisaampi. Myös miesten keihää heitto. Tuo perinteinen laji, mitä varmasti mielenkiinnolla tälläkin kertaa seurataan. Ja Lassi Etelätalo on heittovuorossa ja odottelemassa, milloin lupaa heltiä. Etelätalo oli Pihtiputalla heittämässä sunnuntaina KS-karnevaalilla, mutta oli kyllä aika suossa siellä. 73 metrin tulos. Mutta tähän kauteen on myös mahtunut positiivisia juttuja, koska Etelätalo on heittänyt pitkästä aikaa päälle 80 viiden vuoden tauon jälkeen. EM4 silloin viiden vuoden takaa avaa päivän kilpailunsa. Ensimmäinen heitto 75 metriä ja muutamaa 10 senttiä päälle, eli sunnuntaan kilpailu verrattuna heti parempaa, mutta Etelätalo vielä vähän pettyneen oloisena ensimmäisen kiskaisun jälkeen. Jani Kiiskilä avasi kilpailun 71.75 ja nyt siis Etelätalo toisena. Tässä kilpailussa mukana on Toni Kuusela, päälle 83 metrin mies. On Peter Friedrich, kahden vuoden takana MM3. Olympiavoittaja Keshon Volko, tuttu mies aina Suomen kisoista, vaikka jättikin Pihtiputaan väliin sunnuntaina, mutta melkein aina mukana. Kyllä tähän riittää kovia heittäjiä tälläkin kertaa. Ja Toni Kuusela, ensimmäinen heitto. Taso on noussut tämän kauden aikana jo yli 80 metrin se keskiarvo. Ja tästä lähtee Kuusela ensimmäinen tämän päivän kilpailu öräädys heiton päälle. Ei 70 metriä ensimmäisellään, se epäonnistui täysin. Ja Kuusela käy heti astumassa heito yli ja irvistelee päälle. Mutta Kuusela siis, voidaan sanoa, että 5 vuotta erilaisia vaivoja, loukkaantumisia, ongelmia. Mutta nyt on viime talven pystynyt reenaamaan kunnolla, on jättänyt sitten päivätyöt, satsannut kunnolla tähän keihäheittoon ja se tulostaso, se on noussut jo kuitenkin siis keskiarvo päälle 80 ja 83 päälle Turussa se piikki yli MM-rajan. Kyllä nyt on saanut ehjän kauden ja nämä aiemmissa kisoissa hän on tällä avausheitolla pystynyt heittämään aika monesti pitkälle, myöskin se ennätys syntyi heti ensimmäisellä heitolla Paavo Nurmikemisessä, mutta tällä kertaa avausheitto epäonnistui. Peter Friedrich Tsekki, siis MM3 todella matala ensimmäinen heitto ja ei onnistu, ei laisinkaan. Hän on vasta oman kautensa alussa, yksi kisa takana, no siinä 80-80, mutta potentiaalia hurjasta. Kärsinyt pohjevammasta ja sen takia tuo kauden aloitus vähän siirtyi. Pituus paikalla. Huntington hyppää, mutta ei onnistu nyt 4. ja 3. jätti siis väliin. Huntington jo hypättynä 6.44. Ja tässäpä se nähdään.
reippaasti yliastuttuja heti urheilijaa, sen toki tietää. 6.44 oma ennätys hypättynä ja 6.28 hänelle hyvä tulos. Keijäs paikalle. Mennään jälleen. Ja heittovuorossa on Katis Chaks Latvia. Hänkin on heittänyt yli 81 metriä tällä kaudella. Kyllä keihään heitossa. Onhan se niin kuin, nyt on, minusta se on ainakin ilahduttava juttu, että no otetaan vaikka top 10 maailmassa. Siellä on 8 eri maata. No saksalaisilla on 3 edustajaa, mutta muuten on sitten. On Viroa, toki kärki on Taipeita, Grenadaa, Intiaa, Trinidad Tobago, Suomi siinä mukana. Joten siis tosi monesta maasta tulee kovia heittejä. Ja Latviallakin löytyy erinomainen heittäjä heittää Chaks tähän kilpailuun verrattuna muihin. Päälle 80 heittää latvialainen ensimmäisellä ja nyt ollaan kuule jo aika lähellä jopa kauden parasta heti ensimmäisellä heitolla. Se on hyvin lähellä, 81-42 ennen tätä ja tämä on 7. kerta kun mies heittää jo kilpailussa yli 80 metriä keihästä, että siinä mielessä aivan loistava avaus tähän kisaan. Lähettää terveiset vaikka kotiin. 82-16 heti ensimmäisellään kauden paras latvialaiselle. Latviassa on kovat keihäsperinteet. Vasilievskisillä on maan ennätys 90-73 ja muistetaan Sirmais tuolta Amsterdamissa 2016 Euroopan mestaruus. Sirmais on ihan hajalla. Olla Pihtiputallakin siellä patsasteli ja tyttöystävänsä otteita Liina Muuseen heittoja katseli, mutta ei Euroopan mestaria olla ihan heti kisoihin saamassa takaisin. Kiinan Niu heittämässä. 73 metrin mies, 74 on tällä kaudella lentänyt. Ei ole parhaimmistoa. Kiinaltakin löytyy kovia heittejä niin miehissä kuin etenkin naisissa. Sitten Kiinalla on ihan maailmantilaston kärki ja Pihtiputallakin nähtiin, Liu heitti 6-5, mutta miehissäkin parhaat ei tänään mukana, mutta on hyviä heittejä miesten puolella ehdottomasti. Kiinassa on kova heittotaso nimenomaan naisissa, siellä on Kong kuulassa ja kovia keihää heittäjiä. Kimmo Kinnunenhan siellä päävalmentajana toimii tuolla Kiinassa ja tuonut sitä kautta kiinalaisia paljon tänne Suomeen harjoittelemaan ja kilpailemaan. Niu, vajaat 70 metriä ensimmäisellä. Ja seuraavana ensimmäisellä heittokierroksella on Jarmo Marttila, 26-vuotias Kälvien Tarmon heittäjä. Ennätys on 75 tuntumassa. Tällä kaudella 73 on Marttila pystynyt heittämään. Ja pääsee heittämään nyt sitten isolla areenalla muun muassa olympiavoittajan kanssa. Ja nyt vaikka kauden paras voisi olla tässä kilpailussa hyvä tavoite. Marttila on jo vauhdissa ja siitä repäisy keihäs ilmojen teille ja omaan tason nähden kohtuullinen heitto, noin 71 metrin avaus hänelle päivän kilpailuun. Keihään tämän vuoden tasosta, kun äsken puhuttiin, niin 50 heittäjää tänä vuonna heittänyt yli 80 metriä maailmassa. Sen 83 metrille MM-kisan rajan yli on heittänyt 22 heittäjää ja niistä tosiaan 3 suomalaista. Niitä varmasti vielä tulee lisää. Marttila ensimmäinen, 70-84. Seivä syppyyn. Urho Kujanpää odottelee jo vuoroaan. Ollaan 5-2-5. 5-10 meni toisellaan. Ja nyt Kujanpään toinen yritys 5-2-5. Viisi tämän kauden paras. Ennätys 5.55 ulkona hypättynä ja Tampereen Pyrinön hyppää ja katselee pitkään, odottelee, kello käy, mutta hän odottaa, että on itse valmis ja tuuliolosuhteet parhaat mahdolliset. Urholla oli hyvä hallikausi 5.56, silloin kaikkein kovin tulos hänelle syntyi tammikuussa jo halliolosuhteissa ja voitti halli Suomestaroiden 5.55 tuloksella. Ja tässä toinen yritys ja mennessä pudottaa jo riman. Toinen pudotus kujan päälle 5.25. Ja vielä on monta miestä mukana seiväsyppykilpailussa. Ja tässä se nähdään, noin noustessa rima lähtee ilmojen teille.
Selvis meitä varmasti tykkää siitä, että hiljalleen täällä Ratinassa tämä tuuli rauhoittuu ja se ei enää tule niin voimakkaasti tuolta oikean käden puolelta sivulta, mikä se oli verytellessä ja kisaa aloitettaessa. Ja heti tarkkailemaan, että mitä tapahtuu. Nykyään tuo valmentajien neuvonta on sallittua. Joskus takavuosina kommunikaatiota ei saanut olla, mutta nykyään voidaan mennä katsomaan ihan tuohon kentän laidalle. Vaikkapa videolta sitä omaa hyppäämistä. No toi, sehän kuulostaa ihan järkevälle. Apuvälineet käyttöön vaan. Vieläkään se apuvälineitä urheilija ei saa viedä sinne kentälle. Siellä ei saisi olla kännyköitä eikä elektronisia laitteita, mutta kyllä niitä aina silloin tällöin siellä näkyy. Joo, ja aika, vaikka tuokin on katsomon puolella, niin ihan suht hyvin siitä pääsee joka tapauksessa katselemaan. Volkot heittovuorossa. Ensimmäinen heittokierros. Olympiavoittaja, Olympia kolmonen. Ja Turussa hänkin pystyy heittämään hyvän tuloksen, 86-metrisen. Ja tästä lähtee myös hänen kilpailussa käyntiin. Keihäs korkealle ja 80. Nyt ensi alkuun hän tavoittelee sen heittää. 81. Olympiavoittaja pystyy ensimmäisellään kiskaisemaan. Mutta kaikkia muuta kuin tyytyväinen on Trinidad ja Tobagon heittäjä. On päässyt tänä vuonna kuitenkin hyvään kuntoon, 2017 vuoden jälkeen parasta jälkeä Paavo Nurmikeemisen se 86. Ja muutenkin sen avauskisan jälkeen niin heitto on kulkenut hyvin, joka kisassa yli 80 metriä sen Vantaan kultaisen keihän jälkeen. Onhan nämä kiukutellut Suomen säästä, kun kilpailee aina niin paljon Suomessa ja monesti on just semmoinen kurja koirailma. Vähän ennusteet näytti pahoja tällekin päivälle, mutta nyt saa Volkot heittää hyvissä oloissa, aurinko paistaa ja lämpöä on kuitenkin vajat parikymmentä astetta, joten ihan hyvä kilpailupäivä saatiin, vaikka muutama päivä sitten oli kurjat ennusteet. Tasan 81, Volkot ottaa tästä nyt sitten ensimmäisellä kierroksella kakkospaikan. Maria Huntington kärki paikalla ja hänellä on nyt tulossa viides hyppy ja se lähtee tästä näin. Tamperelainen kiihdyttää vauhtia ja tuosta ponnistus viitoskierroksella ja hyppää pitkälle. Ja se ennätys hypättynä tänään Huntingtonilla 6.44 ja tämä on vielä pidempi hyppy, jos vaan mitataan ja kyllä se siltä vaikuttaa. Elekielen perusteella noin venyttää 6.5 tuntumaan ja kylläpä askel osuu mainiosti. On Maria kyllä loistavassa kunnossa ja nyt kun pääsee hyppäämään kuutta kierrosta pituutta, niin tulos vaan paranee kisan myötä. Ja tällä kierroksella tulee 6.56, hieno tulos, ei ole tilastokelpoinen, niukasti, plus 2.4 on myötästä takana, mutta erinomainen hyppy joka tapauksessa. Huntington kun on ottelija, niin kerrataan suomalaisten parhaiten naisottelijoiden pituustuloksia. Satu Ruotsalainen 6.63 on se kaikkein kovin. Ragne Kytölä hyppäsi 6.58 ja Tiia Hautala myös yli 6.50, 6.52. Ja nyt aikalla samoilla senttiluvuilla liikkuu Maria Huntington. Upea sarja meneillään hänellä nyt tässä kilpailussa ja yksi on vielä jäljellä. Taika Koilahti 6.41 kolmantena, Huntington johtaa, Bühler kakkosena 6.42 ja Etelätalo toinen heitto hänellä, matalahko heitto ja menee 73 metriin. Etelätalon toinen. Eli ensimmäinen oli kyllä selvästi parempi, vajaa 75 metrinen. Latvian Chaks johtaa 82.16, Volkot nähtiin äsken, 81 on kakkosena ja Etelätalo ensimmäisen kierroksen jälkeen kolmos paikalla, 74.96. Ja sitten mennään 800 metrille. Tässä on kaksikin erää, mitä juostaan, ja tässä nähdään ensimmäinen ryhmitys, ketkä ovat kilpailemassa tässä erää ykkösessä. Ja tältä sivulta mielenkiintoinen juoksija Ella Räsänen, pitkästä aikaa kilpailussa mukana moneen vuoden tauon jälkeen. Ja hänet on tähän erään merkattu ainakin, että hän pitää muille vauhtia. Ella Räsäsen ennätys 400 ulkona, 53.44 on 17-vuotiaiden Suomen ennätys, mutta hallista aivan hurja aika, 52.37, se on naisten Suomen ennätys, aikanaan sillä EM-välierissä mukana. Eli siinä kuvissa juuri Räsänen numero 13 ulkoradalla, tuo oranssin värinen juoksuasu. Ja näin päästään liikkeelle. Ensimmäinen erä
Kia Keinonen, Saana Lappalainen, Viola Westling, Riina Heikkonen, Veera Hakomäki, Jemina Fors, Pihla Hokkanen, Ella Koskiniemi, Viivi Lankinen, Erika Utriainen, Krista Lindholm ja Ella Räsänen siis tässä juoksussa mukana. Jälkimmäisessä muun muassa Saara Kuivisto. Ennätykseltään tässä kovimmat kasijuoksijat, Veera Hakomäki ja Jemina Fors, 2.11 alkuisia molemmilla pohjilla. Mielenkiintoinen juoksija, 2005 syntynyt Saana Lappalainen. Oma ennätys 2.12.57 ja sillä 14-vuotiaiden kaikkien aikojen tilastossa todella korkealla. Kaikkien aikojen kolmanneksi paras siinä ikävuoksi. Ja Lappalainen tuleekin siihen Räsäsen perään kakkospaikalle ja Räsänen vähän katselee, että tulisiko sieltä seuraavia jo lähettyvillä ottamaan. Valtikka tässä juoksussa 400 metriä kohta juostuu. Lappalainen on siis kakkospaikalla tässä juoksussa ja viimeinen kierros, kello soittaa hetken päästä. Samassa ryhmässä on myös Ella Koskiniemi, numero 18, kuten myös Erika Utriainen, 16. Nyt kakkospaikalla. Räsänen katselee koko ajan ja antaa tilaa muille. Ja siirtyy juuri sopivasti alta pois, että seuraavat juoksijat pääsevät muun muassa Viola Westling sitten ohi. Mutta kärkipaikalla Saana Lappalainen, Seinäjön seudun urheilijat, ykköspaikalla noin metrin erolla seuraavaan. Hyvin siinä on mukana edelleen Ella Koskiniemi, 18. Kuten myös Veera Hakomäki. Hakomäki nousee nyt sitten johtavaan rinnalle, numero 22, ja ottaa ykköspaikan Lappalaisen edelle. Ja kärki lähtee muilta karkuun melkein samaa kyytiä. Jemina Fors, Tampereen Pyritö, Puna-asu on kolmantena tällä hetkellä, kun ne seuraavat pyyhkivät tai yrittävät ainakin mennä ohi. Nyt Fors saa löydettyä jonkun uuden vaihteen, nousee kakkoseksi, mutta kärkipaikalla Hakomäki vie juoksua. Johtaa 5 metrillä seuraaviin. Veera Hakomäki siis kärkipaikalla, kun 100 metriä matkaa maaliin. Jemina Fors edelleen kakkosena. Hyvin tulee myös Westling, 15 nyt tällä hetkellä kolmantena. Lappalainen ei kolmen joukkoon tässä juoksussa jaksa. Sen sijaan Westling nousee kakkoseksi, mutta tämä juoksu ykkönen on joka tapauksessa Veera Hakomäki. Oikeastaan aika ylivoimaisella esityksellä, ei aivan pysty ennätykseen, mutta aika lähelle sitä. 2.12.68 hän ottaa tämän juoksun voiton. Hakomäki parantaa kauden parastaan kuitenkin todella paljon, 2.16.12 pohjilla ennen tätä kisaa. Ja Viola Westling, joka ehkä päämatka on kuitenkin 400 metriä aidat, juoksee erinomaisen kasin tässä ja oman ennätyksensä. Joo, sekuntikaupalla Hakomäki kauden parastaan pystyy parantelemaan ja ristää kevyesti nyrkkiä juoksun päälle. Ja sitten mennään keihäs paikalle. Toni Kuusela ensimmäinen ei onnistunut, mutta nyt on toisen vuoro. Hänellä on siis MM-raja tehtynä. Jännää, kenet kisoihin suomalaista valitaan. Tällä hetkellä 3 miestä, Ruuskanen, Helander myös jo sinne lähtevät. Tässä Kuusela toinen, keihäs käy korkealla ja 80 lähelle Kuusela heittää. Eli vaikka se nyt ei 80 ylitä, niin edelleen sinne samaan sektoriin. Lähellä 80 jo nyt tällä toisella. Solkenaan mies heittää paremmin kuin koskaan ennen tätä kautta. Eli kertoo vaan, että se taso on noussut ihan selkeästi sinne 80 metrin tietämille ja parhaimmillaan ylikin. Joo, tässä on tullut siis vuoden aikana niin roppakaupalla metrejä lisää. Ei nyt ihan 10, mutta ei kauas jää. Kuusela on mainiossa vireessä. Toki kärkimaailmassa Kirt heittänyt päälle 90 ja on siinä tukkumiehiä, mutta joka tapauksessa uusi mies on tällä kaudella saatu päälle 80 heittäjäksi ja se on hieno homma ehdottomasti. Noita yli 83 metrin heittäjiä Suomessa on ollut viime vuosina vain yhtä ja kahta. 2015 niitä oli 4. Edellisen kerran, kun niitä on ollut todella paljon, niin 2010 83 metriä heitti peräti 7 suomalaista. Pituus hyppyy, viimeinen hyppykierros, Milica Karasevic, Serbia, hyppyvuorossa. Ja siitä lankulta hyppää pitkälle viimeisellä hypyllä ja kelpaisi vähän tuuletellakin tämän hypyn jälkeen. Hänellä oli pohjilla 6.38. Huntingtonin kärkitulos tällä hetkellä on 6.56 ja nyt ollaan aika lähellä sitä. Serbialainen onnistuu siis ihan, hänellä vasta kilpailukausi on tästä lähdössä kunnolla liikkeelle pituushypyssä ja hakee parasta virettään. Ennätys on 6.64, sama kuin Koilahdella, ja hyppää viimeisellään 6.52, saa hienon tuloksen viimeisellään, mutta ei pysty lyömään Huntingtonia, jolla on 6.56 se paras tulos, mikä nähtiin. Ja tässä on sitten tulokset kilpailusta. Huntington 1, Karasevic 2, Bühler, Koilahti tänään 6.41. Mitä sanot pituuskisasta?
Erittäin hyvä kilpailu ja tuossa oli monta alle 23-vuotiaista hyppääjää mukana ja ensi viikolla ottavat uudelleen yhteen. 23-vuotiaan tilastossa Janis David johtaa 6.84, Koilahti kakkosena. Huntington keskittyy siellä otteluun, ei hyppää pituutta, vaikka siinäkin olisi mahdollisuuksia. Ella Räsänen, mukava nähdä pitkästä aikaa. Numerolappu rinnassa, mutta ei ehkä vielä ihan kilpailumielessä. Ylipäätään mitä kuuluu? Olit nyt jäniksenä tuossa 800 metrillä. Kiitos, kiva nähdä myös pitkästä aikaa. Ja sen verran hyvä kuuluu, että mä oon täällä kilparadoilla kuitenkin, niin pääsin starttaamaan vaikka tosiaankin jäniksen roolissa. Mutta mulla on ollut niin vähän juoksuharjoittelua viime vuosia ja itse asiassa viime kuukaudenkin aikana, niin tää toimi hyvänä reeninä. Varmaan jatkuu tähän päälle vielä jotakin vetoja, mutta ihan hyvä tämmönen eka ryppäys sitten, jos pääsis taas muutaman viikon sisään sitä starttaamaan. Niin, eli tavallaan voidaan odotella ihan tosi mielessäkin kilparadoille pikkuhiljaa. Joo, kyllä se on siis tavoite koko ajan ollut, että on vähän nyt siirtynyt pienien terveysmurheiden takia se startti, mutta kyllä se ennemmin tai myöhemmin tulee. Jos oikein muistan, niin olisiko se edellinen virallinen startti vuodelta 2014 sinne päin, mutta siihen on mahtunut kaikenlaista. Mutta kysytään nyt sellainen, että miten viimeisin vuosi on mennyt? Viimeinen vuosi on ollut siis parempi koko ajan nousujohteista, vaikka se nyt ei ole semmoista niinku pelkkää suoraa vivaa ylöspäin, että matkaan mahtuu totta kai niinku alamäkiäkin, mutta on saanut suhkaut ehjän harjoituskauden. Vaikkei niinkään juoksuharjoittelun puolella, mutta muuten, että se harjoittelu on ollut säännöllistä ja on pystynyt niin kuin silleen pitää kuntoa yllä. Nyt se vaatii vaan tuota tehojen nostamista ja kovempaa juoksua, että se juoksukuntokin alkaa sitten irtoa. Kuulostaa hyvältä, kiitos. Kiitos. Odotellaan sitä starttia sitten. Näin siis Ella Räsänen, joka antoi vauhtia muille Hakoimäen voittamassa juoksussa. Jarkko, mitä ajatuksia ja kommentit herättää? Tietysti hienoa, että Ella on palaamassa radoille ja siihen täytyy varmasti antaa aikaa. Menee vuosi tai pari noin pitkän tauon jälkeen, että löytää sitä omaa tasoaan, mutta hieno saada Ella takaisin. Polkot tulee heittämään toista kertaa tämän päivän kilpailussa. Hänellä on 81 metrin heitto pohjilla. Olympiavoittaja on valmis päättämään kakkoskierroksen. Jax johtaa 82-16. Latvialainen ensimmäisellään hieno heitto. Hän pitää kärkipaikkaa ennen Volkottia, jonka toinen siitä ilmaa. Valkoinen keihäs kaartaa 80 kohden hieman yli. Ei pysty parantamaan 81 metriä. Ei ole keihäs ihan optimaalisessa asennossa. Lähtee niin sanotusti pikkusen kyntämään. Tässä on tämä tuuli tyyntynyt jonkun verran. Se tuulen suunta on kuitenkin edelleen sama, eli myötä tuuleen heitetä. Toni Kuusella suomalaisista parhaana kolmantena 79-75 Olkotin perässä, eli aika lähettyvillä. Otetaan pituushypystä katsojakysymys, kun tuossa jännittävä kisa äsken päättyi. Ollaan nähty tätä lähikuvia siitä lankusta. Miten suuri vaikutus on pituushypyssä hypyn pituuteen, jos tai kun se lankku antaa periksi? Mitä vastaat tähän? Kyllä parhaat hypyt syntyy nimenomaan lankusta, joka pitää, ei anna yhtään periksi. Hyppää tykkää semmoista kovista tambilankuista. Ja sieltä se voima ja vastavoima toimii parhaiten, eli siitä saa parhaan tehon kyllä irti. Ei semmoisesta hiukan vuotavasta tai vähän pettävästä lankusta, ei ole hyöty. Ja sitten mennäänkin pituushyppyn ja lankun jälkeen jälkimmäiseen erään 800 metrillä. Ja Saara Kuivisto on mukana. Suomen ykkösjuoksija tällä matkalla ja 1500 metrillä tällä hetkellä. Ja ihan hyvässä vauhdissa oli ihan äskettäin, kun kiersi ensin Puolassa ja sitten Isossa-Britanniassa juoksi. Aika lähelle ennätystä 2:02.64, vaikka joutui vetelemään jäniksen uuvahtaessa yksin sitten jälkimmäisen kierroksen melkein kokonaan. Mutta kaksi oikein hyvää kasia nimenomaan alla. Tonni Vitonen ei ole vielä ihan lähtenyt alkukauteen, mutta kasissa on ollut noususuunta ja neljänneksi ja viidenneksi parhaat ajat kautta aikojen on Koivisto juossut.
Kuiviston ennätys on 2.02.14, kun se tuli se ennätyskin mainittu, että lähellä ollaan. Kuiviston lisäksi tämän aine on juuri kova tekijä tähän juoksuun. Volkut Nolan ennätys on parempi kuin Kuivistolla, mutta kauden paras sekunnin verran huonompi. Ehkä siitä pari valjakosta on apua tänään toisilleen. Ja sisäradalta kilpailun starttaa vielä Kaisa Honka-Harju. Eli juoksijoita riittää ihan roppakaupalla tähän A-eräänkin ja se on hyvä, että kamppailua riittää. Kaisa Honka-Harju, Katja Blondén, Moona Latvala, Volkot Nolan, Nevolihi, Majer, Kuivisto, Alisa Virtanen, Natali Blomqvist, Heini Ikonen, Reetta Joronen, Emeliina Määttänen ovat tässä juoksussa mukana ja Määttäsen pitää sitten tuolta kaartaa vauhtia muille viemään. Numero 12 valkea paita ihan ulkoradalla. Mutta hyvää kyytiä lähtee Revi Volkot Nolan isosta Britanniasta vetämään ja kärkipaikkaa on haalimassa. Kuivisto vihreässä asussa on kolmantena ja kaartaa ja näkee selän, mitä on hyvä seurata. Kohta juostu 150 metriä, 800 metrin A-erää. Ja sieltä Määttänen kiertää kaukaa kärkipaikalle ja vetää Volkot Nolania sekä Kuivistoa mukanaan, mutta eivät pysty vastaamaan tähän vauhtiin oikeastaan millään tavalla. Meijer Virosta numero 4 on kyllä lähettyvillä ja ehkä vielä mukaan ehtii. Ensimmäinen kierros kohta juostuu. Pääkatsomo yleisö edessä kärki kolmikko ja kyllä sieltä virolaiset Meijer ja Nevolihi myös mukaan yrittävät päästä vielä kärkikamppailuun. Määttänen vetää. Ratakierros kohta juostuu ja sen jälkeen vetäjä Jänis on kohta hommansa tehnyt. 400 metriä minuutti 46 sadasosaa. Määttänen hoiti ensimmäisen kierroksen juuri niin kuin pitikin ja mahdollistaa kyllä hyvän toisen kierroksen ja loppuajan näille kahdelle kärkinaisille. MM-raja on 2 minuuttia ja 60 sadasosaa, eli hirmuinen ja kovaan se on, vaikka Kuivisto on puhunut, että kyllähän sitä tavoittelee tällä kaudella. Tavoitteet pitää olla korkealla. Kuivistolla tämä kuukausi on tarkoitus reenata ja elokuussa tulla ne parhaimmat tulokset. Nythän on tässä juoksussa kakkosena, muut eivät pääse lähettyville ja voittokamppailu on Kuiviston ja Volkot Nolanin välillä ja Kuivisto pyyhkäisee 200 metriä ennen maalia ykköspaikalle. Jättää ainakin hetkellisesti Britin taakseen. Metri 2.35 on nyt. Ja reilut 100 metriä matkaa maaliin. Saara Kuivisto Porvoo Akilleksesta johtaa tätä juoksua ja ottaa Tampereen GP-kisaan voiton, mutta millä ajalla? Kuivisto on ylivoimainen, ei pysty muut vastaamaan irtonaiseen kiriin muihin verrattuna ja Kuivistolle tästä GP-voitto linja yli ja venytys päälle. No, aika painuu yli 2.04 tänään, 2.04.03. Eli verrattuna niihin edellisiin juoksuun ihan toista sekuntia hitaampaa, mutta voitto on nyt kuitenkin aina voitto. Volkot Nolan, kun veti tuon 400-600 metriä, niin siinä vauhti hyytyy aika paljon. Justiin semmoinen 62.5 200 metrinen siihen, ja se söi tästä loppuajasta kyllä pois. Kuivisto pystyy kuitenkin kiristämään tuon viimeisen 200 metrin juokseen noin 61 sekuntia, ja tulee ihan vahvalla loppukirillä maali. Kuivisto siis ykkönen nappaa voiton ennen Volkot Nolania. Ja sitten virolaisten välisen kamppailun vie Helin Meijer. Katsotaan vielä, saadaanko sieltä Kuivistolle vielä. No, 2.04.01 on lopullinen voittoaika Saara Kuivistolle. Seivä syppyyn ja Tommi Holttinen löytyy. Hän on hypännyt vasta yhden hypyyn. 5.10 meni yli ja nyt on 5.35 Holttisella. Holttinen on hypännyt 5.36 edelliset kisat. Ja, eli niillä korkeuksilla liikutaan. Ja tälläkin kertaa ja ensimmäisellä yli. 2 hyppyä, 2 ylitystä. Jos on välillä Somerolla viime viikonloppuun ollut vähän suossa, niin nyt tuntuu olevan ihan erilainen hyppyvire päällä. Siellä ei kulkenut mies ilman tulosta, mutta kun arvokisat lähestyy, eli nuorten arvokisat ensi viikolla, niin Holttinen parantaa. 3 nuorten arvokisat hypättynä aina oma ennätys. Viime vuonna Berliinissä mukana aikuisten arvokisoissa ja sielläkin oma ennätys ja nippanappa ulos finaalissa. Oli lähellä silloin kyllä finaalipaikka ja se olisi ollut kyllä kova paukku. Toistaiseksi aina 4 arvokisat ja aina oma ennätys hypättynä. Hän on Antti Ruuskasen kaltainen tavallaan, pystyy venymään arvokisoissa. Toki Ruuskanen on aina mitalleita kahminut ja keihäheitossa aina, kun on arvokisoihin mennyt ja finaaliin asti selvinnyt, mutta Holttinen nyt, kun seuraaviin arvokisoihin pääsee, niin voi vaikka sitä ennätysvauhtia jatkaa.
Pysytään Seiväs paikalla ja Tomas Veksteen on hyvällä mielellä, vaikka kaksi pudotusta onkin 5:stä 3:sta 5:stä. Ja nyt sitten viimeiseen. Karhula urheilijoiden hyppäjä kiihdyttää vauhtiaan ja siitä ponnistus ilmojen teillä ja yli menee. Veksteen jatkaa kilpailua. Menee kolmannella 5:35. Holttinen saa kaverin jatkokierroksille. Ja tuttu kamppailu niin Kalevan kisoista kuin muista, missä nämä miehet ovat vastakkain. Holttinen Veksteen. Holttisella siis parempi sarja tällä hetkellä ja pitää tähän miehen verrattuna ykköspaikkaa, vaikka mennessä koskettaakin. Hyppy jatkuu aika hyvin ja tosiaan mennessä pikkusen osuu rimaan ja rima, korkein kohta tuossa hypyssä osuu tuonne riman taakse. Se mahdollistaa seuraaviin korkeuksiin jäykemmän seipä. Ja siellä tutkailemaan myös pöytäkirjaa, että ketkä kaikki selviä kilpailussa mukana ovat ja mihin korkeuteen mennään. Meneillään on tällä hetkellä miesten seiväshyppykilpailun lisäksi myös keihää heitto tällä hetkellä. Pituus siis saatiin äsken loppuun naisista. Maria Huntington hyvä tulos hänelle oma ennätyskilpailussa. Ja nyt sitten toki myös keihää heiton lisäksi naisten korkeuttakin vielä tässä ila-aikana hypätään. Kuten 100 metriä aitajuoksu loppukilpailu, sen alkamisaika on 21:20 noin pyöreästi ja on tulossa miesten 200 metriä myös vielä tämän illan aikana, joten lajeja riittää. Keihäheitossa mennään kolmatta heittokierrosta ja heittovuorossa mielenkiintoinen tekijä Topias Laine. Ensimmäisellä 69.04, toinen yliastuttu ja nyt kolmas. Ja Laine on siis todella lahjakas, vasta 17-vuotias heittäjä, joka vasta on aloittelemassa. On miesten keihällä heittänyt tällä kaudella jo ennätyksessä 75.18 ja tästä lähtee kolmanteen heittoonsa Laine ja siitä kovalla vauhdilla pikaa juoksija Laine on niin ikää heittää keihään päälle 70 metrin ja taas mittasuhteet päälle 70 ja jos lähdetään 75 Laineen osalta, ne on tosi kovia lukemia ja nyt rikkoo 70 rajan tänään ensimmäisen kerran. 2001 syntynyt nuori mies tähtäilee varmasti tuonne alle 20 EM-kisoihin ja on siellä. Siellä jo mitaliehdokas, jos liikkuu siellä 75 metrin tienolla tai sen yli. Viime vuonna nuorten olympiavoittaja tuolta Buenos Airesista viime syksynä kisattiin myöhään. Marraskuussa ne kisat. Mutta kyllä tuo vauhtijuoksu tuossa, niin kyllä pikajuoksutausta näkyy siinä. Tosi kova meni ja myös siinä. Ajattelee semmoisessa monipuolisessa ryhmässä, niin se on Märskyn ryhmässä. Harri Laiho valmentaa siinä ja sitten keihään osalta isänsä entinen heittäjä Yki Laine. He valmentaa tekniikkapuolta. Ei yli 80 heittää. Kyllä. Wolcott, kolmas heitto hänelläkin päättää kolmannen heittokierroksen ja siitä lähtee seuraavan kerran Wolcottin keihäs korkealle. Ja päälle 80 se kantaa. No vajaat 83 tällä kierroksella. Ensimmäiseltä 81, tasan toisella 80-26 ja tämä on päivän paras tällä hetkellä. Kärjessä Jacks Latvia 82-16 ja taitava joutua antamaan kärkipaikkansa Wolcottille. Senttipeliä. Edellisessä heitossa tuo keihän asento ei ollut ihan kohdillaan, mutta nyt se kyllä sitä oli ja mies sai suunnattua muutakin voimaa paremmin eteenpäin. 82-32 ja siinä vähän olkia heittelee. No joo, tulihan tuo ihan kohtuullinen, mutta hänellä on vielä aineista. Toisaalta Wolcotthan tulee sitten itse asiassa ensi vuonna sitten, kun olympiavuosi hän taas heittää tosi pitkälle, kun 4 vuoden välein. Kuivisto siis ykkönen 800 metrillä ja tässä muutenkin vielä tulokset, omia ennätyksiä mukavasti mukana. Useampi nuori juoksija juoksi oman ennätyksensä ja sieltä nyt pitää poimia erityisesti Natalia Blomqvist 209.08. Se alittaa alle 20 EM-rajan. Hänellä se toki on jo tonni vitoselta myöskin saavutettuna. Pystyy juoksemaan siellä 2 matkaa. Kuivisto, kolmas kilpailu aika lyhyen ajan sisään. 2 edellistä aivan oman ennätyksen tuntumaan. Niin minkälaiseen vireeseen olet kaiken kaikkiaan päässyt nyt, kun heinäkuukin on jo kääntynyt? No kiitos, joo, just semmoiseen vireeseen, kun odotettiinkin. Et ajateltiin, että tässä kesäkuussa pitää pystyä juosta 2:02-2:01. Ja nyt mä menen tästä pienelle harjoitusjaksolle ja sitten sen jälkeen on tarkoitus juosta sitten ennätyksiä ja kovia aikoja. Miltä se tuntuu, että kesä on ehkä rakennettu vähän erilaiselle aikataululle? No se on ihan mielenkiintoinen, vähän uudenlaista kuvioa tähän. Et
koska aikaisemmin kausi ei ollut näin pitkä. No, mitä sanoisit juoksusta ylipäätään? Mikä kaikki siinä on nyt tavallaan tähän mennessä jo kohdallaan, kun se on siihen oma ennätyksen tuntumaan? No, siinä on mun mielestä se, mikä tänä vuonna nyt on tuntunut erilaiselta. Että mulla on tosi helppo juosta se ensimmäinen kierros sinne 5.9. Että 5.8 on se juossu jo tänä vuonna niin kuin sen ensimmäisen kierroksen. Niin helpolta se ei ole tuntunut se ensimmäinen kierros ikinä. Rajat tietysti tavoitteina, näin päin pois, mutta ylipäätään minkälaisia valmentajan kanssa, minkälaisia aikatavoitteita olette laittaneet tälle kaudelle ja sitten ehkä vielä tuleville, koska nyt ollaan jo siinä omassa ennätyksessä? No, totta kai mä sitä en halua niin kuin hirveästi nyt hehkuttaa, mutta ilman muuta se Suomen ennätys on mulla tähtäimessä. Kiitos. Kiitos. Näin siis sanoi Saara Kuivisto, siitä pari sekuntia pois, jos vanha Suomen ennätys vaikka sitten omaan plakkariin. Korkeushypyssä Ella Junnila on hyppyvuorossa 183 ja hänellä siis 194 Suomen ennätys tältä kesältä taustalla. Pari vaikeampaa kisaa 175 tuloksella ja oli takareisivaivaa edellisessä kilpailussa, missä Junnila nähtiin. Ja nyt siis kenraaliharjoitus tavallaan kilpailuiden osalta on meneillään ja hyppää 183, no, terävällä kiihdytyksellä ja ylityksellä. Ella hyppää tänään lyhyellä vauhdilla, ainakin tämän alkukisa, en tiedä vaihtaa kukaan sitten normaali pitkään vauhtiinsa. Hyppää niin se on lentävällä neljällä askeleella ja se on poikkeus lyhyt hänelle. Ja varaa on tässä hypyssä vielä vaikka kuinka paljon, vahvasti on takareisit teipattuna, tai no vahvasti ja vahvasti, mutta kuitenkin apuna. Pöytäkirjasta nähdään, niin aloitti myöskin torjut poikkeus alhaalta 106.5 alkaen ja hakee hyppyjä lyhyellä vauhdilla mahdollisimman paljon. Siinä Jouko Kilpi, joka häntä valmentaa 2.24 joukolla hypättynä aikana. Eli tässä on viikon verran aikaa, kun ollaan puhuttu Ruotsin alle 23-vuotiaiden EM-kisoista, niin sinne ei ole reilu viikko aikaa, kun kisat alkaa. Ja sitten kun aina välillä puhutaan sitten näistä universiaadeista, niin alkaa ensi viikolla Napolissa. Ja tässä on niin kuin monen ikäluokan ja eri tason kilpailua juuri näillä, mitä tänäänkin paljon nähdään, niin luvassa. Mutta ei ole pitkä aika Junnilallakaan sitten, kun olisi arvokisat edessä. Mahdollisesti tähän mahtuu ehkä yksi hyppyharjoitus vielä tämän jälkeen ja siinä mielessä tämä ilta on tärkeä varmasti Ellalle, että ensinnäkin takareisi on täysin kunnossa ja sitten saa ainakin lyhyellä vauhdilla hypyn toimimaan. Tämä ainakin tuttu stadion toden totta, kun täällä Tampereella pääsee kilpailemaan. Naisten korkeushypyssä on tosiaan vielä paljon velohyppäjiä jäljellä. Maria Huntington, onnittelut, hieno pituuskilpailu. Olit eilen sanonut toimittajallemme Joska Saariselle, että jos menee yli 6.40, niin lähdet hyvillä mielin Ruotsiin. Niin kuinka hyvillä mielin nyt? No, hyvillä mieli. Meni vielä ehkä yli odotusten tai sille, että meni paremmin kuin odotti. Jos ymmärsin myös sen oikein, niin olet hypännyt yhden pituuskilpailun ja senkin ottelussa tällä kaudella. Niin miten on mahdollista, että näin hyvä kilpailu heti, vaikka ei tavallaan tästä lajista pahemmin sitä kilpailukokemusta vielä ole? No, ehkä siksi just se meni hyvin, että mä oon tehnyt 2 täysvauhtista hyppyä ennenkin just ottelussa. Niin nyt kun sai useamman, niin pystyi vähän jo katsomaan sitä vauhtia ja saada kunnon ponnistuksen siitä. Niin nyt saatiin se hyvin onnistua. No, oliko siinä siis kaikki kohdallaan nyt kun pääsit testaamaan kaikkia osa-alueita? No, kyllä ne tuntui hyvältä ne hypyt. En ole nähnyt vielä videolta, mutta vaikutti hyviltä kyllä. Sen verran kuulin tuolta ohjaamosta, että jotain takareittä ehkä vähän hoidettiin. Mistä siinä on kyse? No, vikassa hypyssä vähän siinä vauhtijuoksussa, niin vähän nappasi takareittä, mutta mullakin on näitä mennyt, niin mä tiedän kyllä miltä ne yleensä tuntuu, jos on pahasti mennyt. Et toivottavasti on vaan kramppi, mutta heti jo vähän hoidettiin sitä, nyt meen hoitaan. Että toivottavasti ei se vakavampaa. No, koska nyt sit seuraavaksi on matka sinne Ruotsiin, niin miten menee nämä välipäivät? No, riippuu tuosta takareidestä, mutta luultavasti muutama lajireeni, jos on ihan kunnossa, mutta katsotaan. Kiitos ja onnittelut. Oliko yllätys? Huntit on tänään 6.56 ja tässä on se viimeinen hyppyyn lähtö. Jarkko, toki upeat tulokset tänään ja sallituissa olossa 6.44. Oma ennätys ja 6.56 oli tuulitulos plus 2.4 myötäistä, mutta vähän irvistelit haastatteluaikana. Joo, ei se kuulosta hyvältä. Viikko EM:n aikaa. Marilla takareisiongelma viime vuonna kesällä toipui siitä hyvin sitten Berliiniin. Ja nyt myöskin hallikausi jäi väliin takareisiongelman takia. Toivotaan nyt, että toi on todella pieni.
Taika Koilahti, minkälainen päivä tämä oli pituushypylle kaiken kaikkiaan? Siellä pari viimeistä hyppyä taisit jättää väliin. Joo, no täällä on nyt vähän tämmönen viileä ilma, ei se nyt ole mikään semmoinen syy, mutta kun on noin EM:t niin lähellä, niin ei halua riskeerata mitään. Hienoja hyppyjä viikonloppuna. Siitä ei ole kamalan montaa päivää. Luuletko, että se tuntui vielä vähän tänään? No ehkä oli vähän semmoinen tyhjä olo vielä. Et jotenkin, en tiedä, kroppa oli kokonaan tyhjä, niin en tiedä sitten. Varmaan se vaikuttaa. Tämä taisi kuitenkin olla se viimeinen valmistava kilpailu sinne Ruotsin kisoihin, niin millaisin mielin? No mä otan ne fiilikset mieluummin siitä Jämsän kisasta. Tää nyt oli tämmönen vaan, niin mä jatkasin samalla fiilikset, millä oltiin Jämsässä, niin sit tulee hyvä. Onko joitain tiettyjä asioita, mitkä kuitenkin toimivat tänään, mitkä ehkä ottaisit tästä päivästä myös EM-kisoihin? No, en oikein tiedä. Ei oikein ollut nyt semmosia, mutta ihan hyvin mieli mä lähden sinne silti. Kiitos. Kiitos. Taika Koilahti oli siis siinä. Hän oli tänään 4.6.41 tuloksella, jos otetaan tämmöiseksi välikisaksi, mikä tuosta jäi vähän ehkä mieleen. Jessica Kähärä hyppäämässä korkeudessa ja päästään myös hänen suorituksiin, mutta pudotus tulee Kähärälle 108.3 rimaan korkeutena, jonka Junnila siis äsken meni yli. Jessica taas on sitä ikäluokkaa, joka menee sinne jälkimmäisiin kisoihin, eli alle 20-pisten EM-kisoihin. Useammassa lajissa rajatulos tehtynä tässä korkeudessa hallikaudella 190. Kesällä ei ole vielä mennyt kuin 182 senttiä, ja tämä olisi kauden paras, jos tämä menisi sitten viimeisellä. Vasta 17-vuotias urheilija, ja kun sanoit monet lajit, pituus, kolmilokka, satainen, korkeus, kaikki sujuvat, vaikka tuossa nyt vähän, no oliko tuo nyt sitten keskittyneisyyttä tuo hypyn jälkeen. Pitäisikö muuten Kähärä ruveta ottelijaksi? Sinä olet puolueellinen sanomaan tästä. Hän olisi siihenkin kyllä varmasti kova sana. Laskin hänen pisteensä omilla ennätyksillä, mitä otteluun tulisi. Olisi 5682 pistettä ja varmasti osa niistä lajeista ei ole viety ihan maksimiin saakka. Mutta hänellä on edellytyksiä moneen lajiin, mutta veikkaanpa, että hyppylajeista se lopullinen laji löytyy sitten korkeudessa tai kolmiloikasta. SM-kisoissa muun muassa aikuisten SM-kisoissa pystyy jo haalimaan sekä tuolta hiekkakasan puolelta korkeudesta mitalin. Lassi Etelätalo on keijaheitto paikalla. Neljäs yritys Etelätalolla ja heitto kantaa alle vajaaseen 75 metriä Etelätalo. Paras tänään toistaiseksi 7.4.96 ja ei taida tällä lisäsenttäjä juurikaan ainakaan saada. Hän on neljäntenä tämän päivän kilpailussa tällä hetkellä. Mennään neljättä heittokierrosta siis. Volkot johtaa 82-32. Katis Saks toisena Latvia ensimmäisellä heitti 82-16 ja Toni Kuusela on kolmantena 79-75. Lassilla kuukausi sitten siellä Virroilla. Kaikki näytti tosi lupaavalta. Sen jälkeen ei ole keihässä, ei päättänyt niin hyvin. Virroilla se 20, melkein 82, mutta nyt viimeiset kisat on ollut selvästi 80 huonommalla puolella. Kuusela on vauhdissa. Neljä seitto ja karjaisu keihään perään. Korkeallaan se käy ja putoaa 80 metriin hieman alle. 79-75 ainut mitattu tulos tähän mennessä ja aika samaan kuoppaa osuu Kuusela tälläkin heitolla. Sama homma kuin Pihtiputaalla GS-karnevaaleilla, ehkä ihan rajusti, mutta taas tuo heitto hän suuntautuu ihan tuonne vasempaan reunaan kuin heittää. Joo, tulee tuo koko loppuvauhti vähän vasemmalle ja myöskin tuki on vähän vasemmalle ja ei ihan paras painettu sitä tukea vasten tuossa heitossa. Oliver Helander ei tänään kilpaile Suomen ykkösheittäjä tavallaan tuloksen perusteella tällä kaudella. Ei pitänytkään täällä heittää, mutta viikonloppuna piti heittää Ruotsin kisossa, mutta tänään tuli ikävä uutinen. Helanderilla on kylkivammaa kuortaneelta peräisin ja se ei ole hyvä juttu. Hän jättää siis viikonloppukisat väliin, ne nuorten kisat väliin ja toiveessa on, että heinäkuun lopussa pääsisi ehkä kenties vielä heittämään, mutta se ei ollut iloinen uutinen ollenkaan. Se ei missään nimessä ollut hyvä uutinen, mutta varmasti järkevä päätös ajatellen loppukesää ja Dohaa MM-kisoja, missä miehillä on edellytyksiä vaikka mihin on noussut niin kovalle tasolle keihään heitossa. Varmasti järkevä päätös, harmi toki tietysti EM-joukkueen kannalta ja Oliverin kannalta, hän olisi ollut ykkössuosikki ilman muuta Ruotsissa. 200 metriä miesten juoksuja. Me seuraamme kahta erää ja tämä on ensimmäinen niistä ja tulos on vielä rahtusen kovempi tasoinen juoksu. Tässä erässä mukana Lassi Kaukonen, numero kolmonen,
oikeassa reunassa Aleksi Lehto, keltapaita radalla 4, viitosradalla on Ilari Ryyppö, Eerikki Pekkola rata 6 tässä juoksussa ja seiskalta löytyy vielä Matias Linko-Aho Helsingin kisaveikoista, eli siinä 5 matkaa noin. Ja juostaan siis samalla tavalla kuin aikaisemmin tänään on nähty, että maali on 200 metrin kohdalla. Otollisemmat tuulet tulevat nyt juoksijoiden selän taakse tästä vaiheesta eteenpäin. Ja Aleksi Lehto on toistaiseksi ollut vauhdikkain. Johtaa puolella metrillä 4 miehen rintamaa ja ottaa tämän B-erän voiton. Vaikka matkaa on vielä, niin ylivoimainen voitto metrillä parilla seuraaviin. Ilari Ryyppöön muun muassa seuraavana. Ja Lassi Kaukonen HKV:stä rynnistää tässä kolmanneksi. Näin on juostu ensimmäinen erä. Lehto juoksee kauden parhaansa. Se edellisen kauden paras oli sunnuntailta pikajuoksu karnevaaleilta Jämsästä. Muutamalla sarasolla parantaa sitä aikaa. Ja Aleksi Lehto siis tämä erä ykkönen. Vielä on matkaa sitten seuraavaan erään, kun pääsisi juoksemaan, niin sitten pitäisi vielä tulosta parantaa, mutta kyllähän sitä hymyillä voi. Tämä erä meni voitokkaasti. Sitä voi tuuletella sitten vaikka kotimatkalla. Lehdolla on yksi arvokisa mitali plakkarissa. Se on 2017 vuodelta alle 23-vuotiaiden viestijoukkoista, 4x100 metrin viestijoukkoissa siellä. Otti hienosti pronssia ja Lehto oli siinä joukkoissa mukana. Seiväs hyppy paikalle. 5.50. Veksteen kolmas yritys. Katselee, aistii, miettii milloin pitäisi lähteä. Hänellä siis edellinen meni kolmannella yli, eli samaa yrittää myös nyt tässä. Ja ylittämällä olisi sauma tämän kilpailun voittoon vielä mennä. Hyvin keskittyneenä tässä, kun Veksteen vielä keskittyy hetken aikaa, niin tulee Jukka Virtaselta Paimiosta kysymys, että olisi halunnut tietää, että mistä seiväsyppäät tietää, mistä kohti seipästä ottaa kiinni, kun seipätkin vaihtuu korkeuden mukaan, eli kun otetaan jäykempiä seipiä seipäitä mukaan, viittaa tähän, niin mitä Jarkko sanoo siihen? No tietysti hyppäät tuntee omat seipäänsä todella hyvin, ja sitten kun tulee uusia seipäitä ja jäykempiä seipäitä, yleensä otekorkeutta nostetaan hiukan ylemmäksi silloin, kun vaihdetaan jäykempään seipääseen. Eli kyllä ne tietysti niin kuin harjoittelun kautta ja kilpailujen kautta syntyy se käsitys siitä, että mikä on optimaalinen otekorkeus kullekin hyppään. Se otekorkeus arvioidaan tuolta yläkäden puolelta ja hyppäät puhuu ihan senttimäärinä, että kuinka korkealla otteella hypätään. Veksten näyttää siltä, että olisi valmis. 5.50, kolmas yritys. Ylitys tästä, kilpailun voitto plakkariin ja 5.45 on kauden paras, joten ja ihan ennätyksenkin lähellä liikutaan. Ei ihan vielä ennätys olisi 5.50, mutta ollaan jo ihan sentin päässä, joten Ekstenin tasolla liikutaan korkealla tällä hetkellä. Toki hänelläkin on tavoite vielä siitä päästä uralla monta kymmentä senttiä ylemmäs. Ja valmistautuu vielä hetken aikaa. Samalla tavalla kuin tuolla pituuspaikalla oli se tuulimerkki käytettävissä, semmoinen kevyesti tuulessa heiluva kreppipaperi, niin samalla tavalla tuolla seiväspaikalla on, ja sitä Veksteen tuossa tarkkailee, ja varmasti myöskin saa valmentajilta apua tuolta katsoman puolelta tuon tuulen osalta. Tommi Holttinen hyppäsi 5.35 ensimmäisellään. Hänellä on hyvä pöytäkirja Veksteinin verrattuna, joka meni saman korkeuden kolmannella yli, mutta nyt 5.50 tuulen suunta. Se aina on pyörinyt tässä illan aikana, ja Veksteinkin joutuu sitä vähän harmittelemaan. Se tuulen suunta on sikälikin tärkeää, että kun rima on näin korkealla lähellä omia ennätyskorkeuksia, niin seipäskin on hyvin todennäköisesti sieltä jäykimmästä päästä, mitä urheilija on koskaan käyttänyt. Ja hän tietysti haluaisi siihen optimaalisen olosuhteen, että sen saa taipumaan kunnolla. Ja vielä viimeinen tarkkailu. Miehen silmät käyvät koko ajan välillä rimassa tai hyppypaikassa kellossa ja sen jälkeen tuulimittarissa. Ja siitä Veksteen kolmanteen yritykseen 5.50 kilpailun voittopanoksena. Keltainen lippu nousee, tarkoittaa sitä, että hyppäällä on enää 15 sekuntia sitten aikaa lähteä liikkeelle ja nyt on pakko lähteä. Enää ei pysty odottelemaan. Ja noin Veksteen liikkeelle. Suomen mestaruus löytyy häneltäkin, kiihdyttää vauhdin ja siitä ei tule mitään. En tiedä kuinka paljon se vaikuttaa sitten itseluottamuksen lähteen siihen, jos tietää, että ideaali tai kaikki palaset ei ole kohdillaan jo ennen sitä hyppää. Kyllä se vaikuttaa, kun tietää, että
kädessä on jäykkä seiväs, pitäisi pystyä saamaan optimaalinen vauhti, mahdollisimman suuri kuopalle tulonopeus, ja korvien välissä on tieto, että hypätään vastatuuleen, ei välttämättä ole se mahdollista saada niin hyvää vauhtia, niin se näkyy sitten tuossa usein noin, että tulee limpoja tai epäonnistuneita suorituksia. Holttinen ykkönen Veksteen kakkonen päivän kilpailussa ja Mikko Paavola 5-10. Hän nappaa kolmospaikan Kujanpää tänään neljäs, mutta hänellä oli 5-10 yksi pudotus, joten on tänään neljäs. Tässä 200 metrin tulokset ensimmäisestä erästä ja vielä näemme hetken päästä 200 metriä sen A-erä. Naisten korkeushyppy 186, Ella Junnila. Ensimmäinen yritys. Hänellä on siis tänään paljon hyppyjä jo hypättynä, 6 ennen tätä. Kaikki on mennyt yli. Ja nyt siis 186. Ensimmäinen ja heti menee yli tämäkin. 186. Pari edellistä kisaa siis 175. Nyt ollaan taas jo junnilamaisemmilla korkeuksilla. Hyvää hyppäämistä, kun otetaan huomioon, että hän hyppää lyhyellä vauhdilla tänään, niin erittäin hyvin hyppy nousee ja saa hyviä teknisiä suorituksia tänään EM-kisoja alle. Ja varaa tuossakin oli vielä senttikaupalla. 200 metriä viimeinen erä, ja täältä löytyy juoksijat tähän kilpailuun. Aarnivala, Shields, Dure, Jakob, Abdu, Lehtonen, Niit. Tässä on juoksijoita tähän 200 metrin kiihdytykseen. Niit ulkoradalta. Ennätys 20.43. Tämän kauden paras 21.38. Oskari Lehtonen, suomalaisista mielenkiintoinen juoksija tässä. 21.13 juoksia toistaiseksi, mutta ennätys alle 21. Abdu Bahrainista juossut tasan 21. Vaikkapa hyvää kirittäjä Lehtoselle, joka hänen oikealla puolellaan. Salemeid Jakub 20.71. Hänellä tämän kauden paras, mutta ennätys 20.19. Norjalainen Jason Seididure on juossut ennätyksen alle 20. Onhan sitä aikaa, mutta kova tekijä ja ennen kaikkea EM-mitallisti kaiken lisäksi. 100 metriltä silloin. Ryan Shields Jamaikalta radalla 3 tänään, 20.51 ennätys, ja kohta nähdään mikä on tämän kauden noteraus. Ja Ville Aarnivala, Tampereen pyrintö, hän juoksee radalla 2 tänään, 21.36 tällä kaudella, ennätys noin 10 parempi. Siinä juoksee. Dure on Pohjoismaiden ennätysmies sekä sataselta että kakkoselta, oikeastaan ylivoimainen sellainen. Edellinen kisa on hallikaudelta 2017, ei kilpailut 2017 kesällä eikä koko vuonna 2018. Tekee nyt paluuta radoille ja mielenkiintoinen nähdä missä kunnossa mies on. Hurjat ennätykset 9.99 100 metriä ja 19.89 200 metriä. Hyvin kokenut juoksija, jo 35 vuotta ikää ja vielä mieli siis takaisin ainakin huipun suuntaan, jos sillä tavalla sanotaan. Birok Marek Niitillä on myös, hän on kokenut juoksija, erittäin kovat ennätykset koko skaalalla, 10-19, 100-20, 43, 2 ja 45-74, myöskin 400 metriä. Seididure haluaa vielä varmistaa, että varmasti on tuki kohdallaan. Paras mahdollinen paikka lähteä. Lehtosen aika ja juoksu on mielenkiintoinen nähdä myös. Set. Heti päästään matkaan. Ensimmäisellä ei ole virppilähtöjä tänään nähty ollenkaan. Ja kyllähän norjalainen hyvin lähtee. Ja ennen kaikkea tasaisesti tullaan ensimmäinen kaare. Lehtonenhan on hyvä kaare juoksija. Yleensä ja norjalainen, josta puhuttiin, takareisi nappaa kiinni. Hänen juoksussa on siinä. Sen sijaan Elia Kuup tulee hyvin punapaita Bahrainista. Näyttää ottava erän voiton. Niit Virolainen on kakkonen. Ja Lehtonen heittäytyykö niukin naukin kolmanneksi. Ei välttämättä kolmas tai neljäs tässä juoksussa. Mutta voittoaika 21:10. Kilpailun voitto menee Bahrainiin. Salemeid Jakub on ykkönen tänään. Salemeid Jakub on Rion välierän juoksija, juoksi siellä alkuerissä 20.19. Tänään ei mennä ihan niin kovaa, mutta kova kohtalo oli Durelle pitkän tauon jälkeen miesradalle ja ensimmäisessä kisassa loukkaantunut. Kun ei nyt vaan pysähtynyt se huipun tuntumaan nousu tuohon 100 metrin pyrähdykseen. No toki huipulle on hirmuinen matka, mutta sanotaan nyt kuitenkin, että hyvälle tasolle ne pysähtyi nopeasti. Voittaja-aika 21.09. Vielä on matkaa kauden parhaaseen tuolla tuloksella. Maret Niit, kakkonen, 21.25. Tuoksee kauden parhaansa, kyllä.
Ja kolmanneksi Oskari Lehtonen kyllä venyttää 21.38, jää parisen kymmenystä kauden parhaasta Lehtonen, mutta nappaa kuitenkin kolmas paikka. Oskari Lehtonen ei ole ihan niin hyvässä kunnossa ollut kakkosella tänä vuonna, mitä viime vuonna. Viime vuonna peräti 4 kertaa alle 21, mutta tänä vuonna jo ennätys viime viikonlopulta 100 metrillä 10.64. Korkeus hyppyyn. Ja Ella Junnila on seuraavana hyppyvuorossa. 190 ja ensimmäinen yritys ottaa terävä vauhdin ja menee yli. Aivan eri ja ilme on jälleen sellainen, että mitä ihmettä tapahtui. Aivan erilaista menoa nyt taas kuin niissä edellisissä kisoissa. Junnilalta upea hyppy. Saa lyhyellä vauhdilla erinomaisen nojan tuohon hyppyyseen ja hyppy nousee kyllä todella, todella hyvin. On Ella hyvässä kunnossa. Ja ilmaa on reippaasti. 190. Mitä sanot tuosta? 5 senttiä lisää vielä. Joo, korkeita hyppyjä tekee, että on kyllä täysin valmis haastamaan kylläkin erittäin kovatasoisessa kisassa tuolla Ruotsissa EM-kisoissa. Siellä on tilastokärki 2 metriä tasan, että mitali joutuu hyppäämään joka tapauksessa varmasti selkeästi yli 190. Ja 200 metrillä tulokset tässä. Ei tullut ennätyksiä, ihan hyvä niin, koska tulta oli liikaa, niin oli siis sinne ennätyskirjoihin kuitenkaan laitettu. Ella Junnila, 109.5, nyt se on otettu se 5 senttiä. Uusi Suomen ennätyskorkeus, 109.5 ja Ella Junnila, ensimmäinen yritys. 109.4, tuli hypättyä kesäkuun alussa Junnila. Nappasi Linda Sandblomilta Suomen ennätykseen itselleen ja keskittynä. Nyt on ollut niin hyvä päivä, että tästä vaikka yli 109.5. Ensimmäinen, menee ali, ensimmäinen yritys. Ella Junnila aloitti kautensa nimenomaan tältä ratinasta silloin seurajoukkuetta Eurooppa-kapissa 190. Ja jo silloin oli 194, eli silloin Suomen ennätys. Yritys erittäin hyvä ja sitten Paavo Nurmi Gamesissa muutama viikko myöhemmin se meni. Kuusela heittää täällä keihässä. Kilpailu lähenee loppuaan. Ja Kuusela katselee keihään perään ja jälleen siihen 80 tuntumaan. Muutama sentin vajaa. Tasaista sarjaa on Kuusela nakutellut tämän päivän aikana. Ja kohta nähdään, onko se nyt se viiva kohdillaan vai ei. Siis ihan sinne 79, tai oikeastaan paremmin lasketaan 80 alaspäin. Muutamat sentit, 10 sentit vajaa. Ja nyt 80.06. Pystyy ylittämään jälleen kerran tällä kaudella 80 metrin rajan. Ja sitten jälleen korkeus paikalle. Junnila 195, yksi rasti on. Ensimmäinen oli alitus. Ja nyt sitten toinen yritys Junnilalla. Hyvin keskittynyt nopeaan tahtiin. Uusi yritys tällä kertaa nousee. Eikä se huono yritys ollut missään nimessä, mutta pudotus tuli. Ja tässä nähdään vielä uudestaan. Ella hyppyään perustuu yleensä aika kovaan juoksemiseen ja hän saa tuon kallistuksen ja kaarteen toimimaan hyvin, niin silloin hänen hyppynsä nousee hyvin ja tällä vajaalla vauhdilla. Nämä on kyllä todella korkeita hyppyjä. Äsken sanoin, että tilastokärki on 2.3. EM-kisoissa 2 metriä, mutta se ei pidä ihan paikkansa. Taranda, joka nähtiin Lahdessa, on tilastokärki 198, Levchenko 195, eli tämä korkeus, ja Junnila on tilasto 3. 194. Mutta siellä tulee vastaan myöskin nuorten maailmanmestari Morgan Lake, joka ei vielä ole ollut parhaimmillaan, mutta 197 ennätys. Kovatasoinen kisa on tiedossa ensi viikolla EMS. Ja nyt katseet keihään heittopaikalle. Lassi Etelätalo löytyy kuutoskierrokselta. Hän on nelospaikalla kilpailussa, on pystynyt parantamaan viidennellä 75-17 ja Etelätalo päättää nyt oman kilpailunsa. Matkaa Kuuselaan on 5 metriä. Ja noin, Etelätalon päivän viimeinen. Ja paras heitto tälle päivälle. Lähestyy 80, onhan sinne muutama metri matkaa, mutta pystyy nyt 5. ja 6. vielä kaivamaan taas kilpailun aikana vähän vireen noususuuntaan. Vähän karkaa tuo kärki tuosta ohimolta, mutta kohtuullisen asentoon saa Lassi Keihään ja päivän paras. Ja ei ole Lassille kovin kummallista ja ihmeellistä, että heittää viimeisellä parhaansa, mutta tänään tuo perustaso oli vähän kaukana siitä parhaasta tasosta, mikä tosiaan siellä virroilla alkoi jo löytymään.
Vajaat 77 metriä, nelospaikka Etelätalo. Toni Kuusela on hyvin keskittynyt. Vimpelistä lähtöisin oleva keihäheittäjä. Pesäpallon kautta pohjat tähän lajiin ja sitten panostus kaikki keihäseen. Kuusela on hyvin keskittynyt vielä viimeiseen heittoon. Siitä keihäs taakse repäisy ja irvistys keiton perään. Kuusela ei pysty heittämään 80 päälle enää viimeisellään. Tulos tänään 80-06 viimeiseen rasti. Ja Kuuselan heitto nähdään vielä tässä ja vauhti etenkin. Tuki vuotaa tässä heitossa aika paljon ja se vie aina tietysti rajusti tehoja tuosta heitosta ja sen takia me ei saa tuili. Kuusela on tänään kolmas. 80-06 on hänen paras tuloksensa, mutta menee puolen metrin sisään 3 mitattua heittoa tänään. Takaisin korkeushyppy paikalle. Ella Junnila 195. Suomen ennätys korkeus. Kolmas yritys Junnilalla. Vaihtelevia kilpailuja, välillä Suomen ennätys, välillä reilusti alempi, mutta taso parhaimmillaan on upea Junnilalla jo nyt. Nuorena urheilijana 195 ja pysyy! Junnila yppää 195 viimeisellä yli. Uusi Suomen ennätys, Ella Junnila! Mieletön kokoaminen edellisiin hyppyihin ja Junnila täräyttää taas sentillä ennätystä ylemmäs. Saa todella hyvät nojat tuohon hyppyynsä kyllä ja kaarikallistuksen ja saa kaikki tehot tuohon ylöspäin suuntaamiseen ja hyppy lentää hienosti. On hurjassa kunnossa ja tuosta on kiva lähteä sitten metsästämään Euroopan mestaruutta ensi viikolla. Tässä vielä uudestaan 195. Tuuletukset päälle. Mieletön ylitys Junnilalta. Noin, sieltä se menee, vaikka kosketus on, niin rima pysyy siellä. Onko se onnea tai sitten ei, mutta taitoa ennen kaikkea 195 yli menee. 20-vuotias Ella Junnila jo nyt hirmuissa vauhdissa. Ja kun sitä puhutaan sitä 2 metristä, niin onhan se ihan varmasti mahdollista. Ei välttämättä vielä tällä kaudella, mutta upea suunta on Junnila tällä hetkellä. Ja vaikka niin kuin ajatellaan, että vaikka viime talven aikana nyt on pystynyt vetämään sille, että kahta koulu on tavallaan jäänyt, nyt koulu on hoidettu ja sitten on vetänyt enemmän, voinut tehdä 2 harjoituksen päiviä harjoituskaudella ja tavallaan nyt jo näin korkealla. No, muutti Jyväskylään ja harjoittelee pääosin siellä, vaikka valmentaja on täällä Tampereen seudulla Jouko Kilpi, mutta Mikko Rummukainen auttaa sitten tuolla Jyväskylän päässä ja pääsee hyvin keskittymään. Tässä keihää heiton tulokset. Volkot oli tänään 1, 82, 32. Chucks 2 reilulla 82 ja Kuusela 3. 80-06 siis hänellä tuloksena. Ja muutenkin 8 kunniataulukkoja vielä toiselta sivulta. Friedrichin päivä ei ollut hyvä. Tämä oli huono alku hänen kauteensa. Vaikka yksi kisa toki ennen tätä oli jo heitettynäkin. Junnila hyppäsi tänään siis komeasti, ei jatka enää kilpailua. Yleisö tuossa pomppasi penkeistä ylös ja antoi kannustukset Junnilalle. Ja suosio-osoitukset upean kilpailun jälkeen. Ja paljon tuli hyppyjä, aloitti siis sitä alaa korkeuksista. Kyllä meidän naisten yleisurheilu menee vahvasti tällä hetkellä. Se oli jo 4. kerta, kun suomalaisnainen tekee Suomen ennätyksen tälle kilpailukaudelle. Ja uskon, että lisää vielä nähdään. Ja vielähän täällä kisoja riittää, nimittäin 100 metrin aitajuoksun loppukilpailu alkaa hetkisen kuluttua. Muutama minuutti vain ja muun muassa Reetta Hurske jälleen reilun tunnin tauon jälkeen esiintymässä jälleen juoksupaikalla. Tässä loppukilpailun juoksijat Anni Siirtola radalla 1 ja siitä eteenpäin. Samat kovat tässä juoksemassa. Ja aina kun nämä huomio Hurskeeseen, Pogranoviin ja muihin keskittyy, niin tosiaan alkuerissä jos ette seuraa, että saada keskitalon juoksia omaa ennätyksensä. Joten ihan suomalaisittain monellakin osastolla jännättävää. Tässä siis juoksijat kilpailuun. Alicia Barrett löytyy ulkoradan puolelta tähän loppukilpailuun ja katsellaan sitten mihin järjestykseen. Hanna Plotin Siina löytyy ukrainalainen täältä.
Hän on tosiaan aika sama. Ja Keskitalo ei nyt muuten starttaa tähän kilpailuun vedetty nyt sitten. Hän on päättänyt, että ei enää juokse. Mutta Barrett Plotichina, Bogdanov tässä näin. 13.11 siis viikonloppuna ja jo aika lähelle. Muutaman satasosan päähän ennätyksestä aikaisemmin tänään. Hänen vieretään löytyy Reetta Hurske. 12.98 on varmasti tavoitteena edelleen, kun niin kuin monta kertaa. Sama sävelle jatkuu vaan sadasosan päässä siis MM-rajasta. Luka Kosak oli vähän vaisu alkuerissä. Ensimmäinen satasen aitojen juoksu, mutta pitää ymmärtää vasta alkamassa kausi loukkaantumisen jälkeen. Ja hänen jälkeensä vielä Diana Schumann ja Anni Siirtola juoksemassa tässä loppukilpailussa. Jälleen kerran mielenkiintoinen naisten 100 metrin aidat tulossa. Hurske, joka kerta kun hän tällä hetkellä starttaa, jos olosuhde on vain kohdilla ja juoksu onnistuu, niin hän on omaa mahdollisuudet sinne MM-rajaan. Alkuerissä alkupää eli lähtö ei ollut ihan sitä parasta Hursketta, ei ensimmäistä aitavälitkään, mutta juoksu tuli hyvin loppuun saakka. Nyt jos hän saa sen hurjan räjähtävän lähtönsä tuohon alkuun, niin mikä tahansa on mahdollista. Matilda Bogdanov sen sijaan onnistui hyvin juoksun alkupäässä, ehkä juoksun loppupäässä ei pysynyt ihan siinä Hurskeen imussa. Juokset pääsivät vierekkäin tuossa juoksemaan ja todella jännittävä, mielenkiintoinen otatus edessä. Siirtola, Schumann, Kosak, Hurske, Bogdanov, Plotichina, Barrett, finaalistit Tampereen päätöslajissa. Aivan hiljaista paikalla oleva yleisö odottaa jännityksellä, kuten myös television välityksellä, miten käy Hurskeille ja kumppaneille illan finaalissa. Kotistadionilla on kilpailevaa Hurske. Tämän kisan jälkeen kohti Napolia ja Universiadeja, mutta sitä ennen vaikka alle 13. Ja hyvän lähdön saa Hurske jälleen. Kosakin verrattuna metriin jo edellä ensimmäisellä aidalla ja hyvin tulee. Kosak nousussa. Plotichina niin ikään. Bogdanovkin nousee koko ajan, mutta Hurske ottanee tämän kilpailun voiton kyllä. Ja maalilinja yli venyttää noin 12.93. Reetta Hurske täräyttää 600 omaa ennätyksensä. Katsotaan kohta, muuttuuko se vielä ja mikä on tuulilukema. Se kiinnostaa niinkään, mutta ei todennäköisesti ole liikaa. Mutta Hurske juoksee reippaasti alle 13 sekunnin. Ja sitten jännätään sekunteja. Erinomainen lähtö jälleen Reetta Hurskeelta. Erinomainen lähtö ja erinomaiset ensimmäiset aidat, mutta nyt Hurske tulee todella hyvin tuon juoksun loppuosan myöskin ja juoksuasento pysyy tosi hyvin kasassa ja hän on koko porukan vahvin tuolla viimeisillä aitaväleillä. Erinomaista jälkeä Reetta Hurskeelta. Ja loppuun asti venytys vielä päälle. Aikaa ei näy vielä. Eikä tuuli lukemaakaan, joten jännätä saadaan. Miten käy? Hurske joka tapauksessa äsken nähty aikaa, mikä tällä stadionillakin näkyi, 12.93. Joten reippaasti. Se on täsmälleen sama aika kuin Anni-Mari Korteella. Kyllä. Ja hyvin keskittyneenä Hurske lähti. Ei ole totta! Plus 2,2 liikaa myötäistä ja ei ole tilastokelpoinen tulos. 12.92 ja näette reaktion tässä jälleen. 2,2 myötäistä, kun 2,0 se saisi olla. Hurske, hieno juoksu. 12.92, mutta rajan metsästys jatkuu vaan. Kosak oli kakkonen, 13.05. Bogdanov ennätys olisi, taas on liikaa myötäistä, mutta taas juoksee alle 13.10. Plotichina 13.19, Barrett Schumann, Siirtola, muut tässä. Hyvin kaksijakoiset tunnelmat. Huippujuoksu 12.92 ja niukkaakin niukempi tuo tuuli rajaa ylitys. Niin, 2.2, 2.0 on sallittu. Ihan uskomatonta, että Reetta juoksee jatkuvasti MM-raja alle ja aivan uusissa lukemissa, mutta jatkuvasti niissä juoksuissa hiukan liikaa tuulta, mutta se tulee, ihan varmasti se tulee, kun saa olla vaan terveenä ja veikkaan, että tänä vuonna juostaan sallituissa useamman naisen voimi vielä sinne Suomen ennätyksen pintaan tai myöskin sen alle. Mutta hieno tulos nähtiin naisten korkeudessa Junnila ykkönen, siis 195 Suomen ennätys. Ella Junnila, suuren suuret onnittelut jälleen kerran uudesta Suomen ennätyksestä. Kaksi hankalaa kilpailua alla ja nyt hyppäsit vielä aika lyhyellä vauhdilla, niin pakko kysyä, että mitä ihmettä, miten tämä on mahdollinen? No, sinne saatiin sitä kaaretta toimimaan, mikä on temppuillut ja siinä justiin täysin, että
mä voin niinku luvata, että 4 askelalla, että tossa on niinku se maksimi, että 4 askelalla ei tule enempää. Että se oli siinä 4 askeleen hyväksi. No sieltä tuli aika paljon tänään ja se 190-kin näytti aika helpolta. Niin mikä kaikki tavallaan tänään loksahti kohdalle, etenkin kun oli puhdas sarja? No siinä saatiin, niin kuin mä sanoin, niin kaaren juoksu toimimaan hyvin, että se kaaren juoksu tapahtui korkealla, että päästiin hyvästä asennosta ponnistamaan, että mulla on ollut vähän ongelma, että se vajoo niin kuin turha alas, että sieltä on vaikea tulla ylös, niin se saatiin siinä toimimaan ja sen ansiosta sitten pääsi hyvin pönkälle ja siitä on hyvä lähteä hyppäämään. Ja eilen puhuit myös askelmerkistä, niin oliko tämä päivä tavallaan sellainen vähän niin kuin, että testasitte kaikenlaista ruotsia varten, että ovatko ne asiat kohdallaan? No tänään hypättiin ihan vaan 4 askeleella sitä, että testataan, että toimiiko se välimerkki, ja se nyt toimii. Että eilen sitten otettiin harjoituksissa myös pitkällä vauhdilla ja katsottiin, että sekin toimii, ja ainakin eilen se vielä toimii, että viilataan sitä vielä tässä vielä vähän ennen ruotsia. No mitä ajattelet ylipäätään? Jälleen kerran uusi Suomen ennätys. No mä tein ihan pilkkaa mun täydestä vauhdista, että, mutta siis ihan ikionnellinen, että on ihan huippu. Tätä meni näin hyvin ja joo, siinä oli hyviä hyppyjä, että eipä siinä sen kummempaa. Maltatko oikeastaan edes odottaa niitä nuorten EM-kisoja, koska nyt näyttää niin hyvältä? No nyt niin on enää vaan viikko, että sinne lähdetään, niin kyllä mä maltan, että tässä välissä tehdään vielä muutama hyvä ja harkittu reeni, niin saadaan siellä sitten kaikki mahdollinen pihalle. Hyvä, kiitos ja onnittelut. Kiitos. Kiitos. Näin siis sanoi Ella Junnila, 195 lyhyellä vauhdilla ja niin ilmavia, hienoja hyppyjä. Mitä Jarkko, hehkuta vielä vähän lisää. Ihan uskomatonta. Harvoin näkee, että tollaisella vauhdilla hypätään ylipäätään noin korkealta. Ja jos tuolla tavalla vauhti toimii, hyppy- ja kaarenjuoksu toimii, kun toimii tuossa lyhyellä vauhdilla, toimii myöskin täydellä vauhdilla, niin silloin mennään todella korkealta. Ja tänäänkin mentiin todella korkealta jo. Ihan uskomatonta, että tuolla vauhdilla pystyy hyppäämään oman ennätyksensä. Siis tässä on ihan mieletön lahjakkuus ja huippuhyppäjä nyt kasvamassa, tai ei edes kasvamassa, nyt on jo tällä hetkellä. Kyllä, ja ne puheet 2 metrin ylittämisestä ei ole todellakaan tuulessa temmattu, ja se voi olla mahdollista hyvinkin pian. Reetta Hurske, onnittelut jälleen kerran todella hienosta ajasta ja hyvästä juoksusta. Ymmärrettävästi tunteet on pinnassa, koska kyllähän se harmitus siellä tottahan toki on. Mitä ylipäätään ajattelet nyt? No totta kai halusin tosi kovaa juosta rajan täällä kotiyleisön edessä ja kotistadionilla, mutta alkuperässä olisi voinut olla mahdollista myös, mutta siinä lähtö takkuili niin paljon, että ei se sitten, vaikka loppu tuli hyvin, niin ei siitä ollut. Toi aika oli siihen nähdä hyvä, mutta totta kai tässä finaalissa tosi paljon harmittaa se, että taas on tulta liikaa. Niin auttaako se yhtään tietää, että se juoksu niin kuin on siellä ja se on nyt vaan niin kuin sellaisesta asiasta tavallaan kiinni, mihin et itse voi oikein vaikuttaa? No totta kai se on ollut välillä jopa vähän huvittavaa, että miten tämä on sit loppujen lopussa aina niin pienestäkin. No totta kai se helpottaa tietää, että on kovassa kunnossa, mutta toisaalta kun ei näillä tuloksilla tee mitään, kun toi tuuli on tollanen, niin niitä ei merkitä vaikeva kyllä mihinkään. No, missä sitten seuraavan kerran? No, mä lähden universiadeihin Napoliin ensi viikolla, niin toivotaan sinne nyt edes jonkinnäköisiä parempia tuulia kuin tänne. Onhan tämä kieltämättä ihan uskomatonta. Kuitenkin olet hyvässä vireessä, mutta aika paljon juoksuja, mutta ei tunnu vielä siltä, että painaa vai mikä on fiilis? No me ollaan pystytty reenaamaan tässä samalla ihan hyvin, että tuntuu, että kunto on koko aika kohtuu hyvä. Et tässä oli kaksi kovaa kisaa lähekkäin, että silti pystyy tekemään tämmöisiä suorituksia, että vähän koleessakin kelissä, niin osa näistä toki on niin kuin ehkä enemmän sit menee sinne harjoituksen puolelle kuin sitten, mutta tämä on kisailua ja mä tykkään tehdä sitä, niin ei tämä nyt tunnu vielä missään kuitenkaan. Hyvä. Onnea ja tuuletonta onnea Napoliin. Kiitos.
Aikamoinen loppu saatiin jälleen kerran GP-kisoille ja tällä kertaa tosiaan on aika kiittää täältä Tampereelta. Seuraavat GP-kilpailut, ne ovat Lapinlahdella parin viikon kuluttua, mutta tästä lähtee käyntiin naisten MM-jalkapallon välierä Hollanti-Ruotsi, joten oikein mukavaa jalkapalloiltaa. Me sanomme nyt kiitoksia ehkä hieman hengästyneenä jopa tästä lopusta ja mukavaa keskiviikkoa. Moi moi!